Alright, tervetuloa kaikki striimiin, jossa Jesse on vieraana. Meidän ammattisyöjä YouTubesta. Mitä siis on kanava sulla olikaan? Eikö se ollut yli 60? Varmaan kohta 70 000. Niin 70 000, joo. Ja se on jo aika hyvin. Ja mä otin Jessen yhteyttä tuossa joku 2-3 viikkoa sitten muistaakseni. Ja puhuttiin, että jos pääsisit vieressä sattumoisin, oli tämä kesäkuun nyt. Joo. Lomaa, mutta se ei ole mikään loma. Ei se nyt silleen lomaa ole, että YouTubea yrittää tykittää ja justiinsa päästä vierailemaan sitten niin kuin eri striimeissä ja tällaista. Niin sä olit Eetun kanssa, Edspixin kanssa tehnyt. Mitä te teitte, podcastin vaan? Podcasti tehtiin niitten kanssa sitten siinä vinkahen videolla, nopea esiintyminen. Joo, just näin. No me ollaan tässä ehditty jo, Jesse tuli vähän ajoissa tänne, niin ehditty vähän jo käymään asiat läpi ja käydään ne uudestaan läpi, mutta kerro vaikka nyt semmoinen lyhyt historia ihan tästä, niin kuin, tästä YouTube-kanavastasi, jos mennään siihen puoleen ja sitten miten se lähti käyntiin tämä ammattisyöminen, vai mikä se oikea termi voisi olla nyt sitten? Ahmatti. Niin. Suursyömäri. Kyllä mä haluaisin ehkä, että mä en pitäisi sitten pelkästään ruokahaasteiden tekijänä, vaan että olisin niinku oikeasti kilpasyömäri silleen, että kun sekin on vähän silleen, että jotkut tekee vaan YouTube-settejä ja jotkut oikeasti syö kilpaa. Että yritän päästä kilpailuihin sitten osoittamaan sen, että on oikeasti hyvä syömään. Joo. En mä tiedä, minkä takia mä haluan osoittaa sen. Mutta koskohan mä oon tehnyt ihan ensimmäiset niin kuin jotain syömissettejä tuonne YouTubeen, niin vuosi tai ehkä puolitoista vuotta sitten mä sanoisin. Mutta sanotaanko silleen, että 7 kuukautta sitten mulla oli ehkä 10, no ei ollut kyllä, olisiko mulla ollut joku alle 5000 tilaajaa. Joo. Ja sitten niin kuin tuossa viime vuoden joulukuussa, eli se 7 kuukautta sitten, mä rupesin oikeasti keskittymään siihen laatuun ja pistämään videoita noin kerran viikossa ulos, että nykyään tulee noin 2 videota viikossa. Ja tosi nopeasti se lähti kyllä siitä kasvuun, että joulukuussa tuli täyteen 10 000, tammikuun lopussa 20, ja nyt se vaan niinku jatkaa aika hyvin kasvua siinä. Ja no onhan mulla alun perin ollut siellä jotain peruspunttipate-videoita, mutta varmaan 1,5 vuotta sitten on noita ekoi jotain syömisjuttuja randomisti sinne latailu. Joo. Mistäköhän johtuu, että syömisaiheiset videot ovat niin suosittuja tällä hetkellä? Niin, tai onhan ne ollut kyllä maailmalla jo pitkään. Toki niin kuin maailmallakin ne on ruvennut vielä enemmän jotenkin trendaamaan, ihan sama. Mutta Suomessa, kun kukaan muu ei ole tehnyt niitä silleen niin kuin, näin mä nyt sanoin, että mä teen ammattimaisesti niitä, mutta on mun laatu niin kuin parempaa kuin vaikka joskus monta vuotta sitten oli tällä kanava kuin Mies vastaa ruoka, joka vähän yritti lähteä sitä tekemään. Mutta sitten ne lopetti ja ne oli jollain puhelimella kuvattuja. Mutta niissä oli kuitenkin vähän ideaa. Niin ja laadullahan ehkä varmaan puhutaan sitten, että sä oot oikeasti kova syömään. Eli niin, siis no sekin. Ne tulokset ja ne sisältö on vissiin, onko ne sitten maailmantasollakin ihan jo noteerattuja? No kyllä mä sanoisin, että mä rupean olemaan maailmantasollakin ihan kova syömään, että mä tälleen, jos johonkin formulaa vertaan, vaikka en sitä seuraakaan, niin mä pääsen sinne F1-luokkaan, mutta mä en ole siellä palkintopallilla lähelläkään vielä. Mutta just näin. No me puhuttiin, että tuossa mulla oli paljon kysymyksiä, ne saattaa tulla tästä aasinsiltojen kautta niin kuin koko tämän striimin aikana. Mutta lähdetään nyt vaikka siis sellaisesta asiasta, että miten harjoitellaan kilpasyömistä ja minkälaisia tekniikoita se vaatii, se itse tilanne. No mä sanon heti alkuun, että en suosittele niin kuin alle 18-vuotiaalle ehdottomasti. Hyvä. Disclaimer. Niin, tai muutenkaan, jos oot tyhmä. Eli kilpasyömistä treenataan sillä, että jos sä haluat olla kova oikeasti maailman huipulla, niin sun pitää treenata joka päivä sitä sillä, että sä juot vettä noin 10 minuutin ajan vähän alle, mahdollisimman paljon, jolla sä saat laajennettua sitä vatsalaukkuu. Minkä takia siinä käytetään vettä on se, että siinä ei ole kaloreita, se on niin kuin suht helppo ihan maksimoida se vatsalaukun kapasiteetti sillä verrattuna sitten, jos sä yrittäisit syödä sen joka päivä täyteen. Mutta siihen tosiaankin sisältyy riskejä, että varsinkin sitten, kun sä rupeat olemaan siellä maailman huipulla, että sanotaanko, että sun rupeaa olemaan yli 9 litran kapasiteetti, niin vaikka mäkin olen 130-kiloinen, niin siitä tulee niitä vesimyrkytyksen oireita sitten
rupeaa tulemaan, eli sitten se vesi pitää palauttaa. Musta tuntuu, että ette halua käyttää oksennustermiä teidän skenessä. Onko se näin, että sitten termiä haluta käyttää? En mä tiedä. Se siis, ruoka palautetaan. Ei, siis se, mähän en siis tosiaan just noit huokien oksena, mutta sitten kyllä se niin kuin sit, jos vesi menee yli 8 litran, niin sitten se on pakko just isä oksentaa tota pois, mutta se nyt vaan on niin kuin kuuluu siihen, että on se aika mielisairasta silleen, mutta... Ja palataan vielä itse asiassa kysymykseen, kun vähän pitikin kysyä sitä ja puhuttiinkin enemmän kanavan perustamisesta, että miten sä ylipäätänsä innostuit tästä ammatti- tai kilpasyömisestä tai suurien määrien ruokaa syömisestä? No, mä oon aina ollut siis tosi... siis tosi paljon tykännyt kilpailla. Ihan kaikessa. Jos mä näen mummon, että se kävelee kadulla, niin mä haluan kävellä kovempaa kuin se mummo. Se ei varmaan paljon vaan. Mutta siis sitten toi Kringobandit järjesti mun mielestä Suomessa tällaisen ensimmäisen ihan legitin kilpasyömistapahtuman, missä oli karsinnat ja sitten finaali. Ja siinä oli palkintona tosiaan se matka sinne Jenkkeihin ja siellä kilpailemaan sitten tässä takojen syönnissä. Mä rupesin sitten siihen treenaa sille ihan tosissaan, että mä nyt etin netistä tietoa, mitä sai siihen kilpasyömiseen treenaamisesta. Ja sitten rupesin treenaa suhteellisen tosissaan siihen. Et silloin mä itse asiassa käytin pääosin ruokaa että niinku nesteitä, että niinku salaatteja tällaista. Mitä mä kyllä suosittelen muutenkin aloittelijoille, että käyttää niinku sitä, että syö ja sitten juo paljon siihen päälle. Että ei pelkästään nesteelle yritä sitä täyttää. Ja sit mä nyt siellä, söiköhän kakkoseksi tullut Suomessa 30 takoja, mä söin joku 45. Oh. Ei se nyt mikään sellainen niin kuin, maailmantasolla ollut kova suoritus, mutta sit niin kuin, ei nyt oikein kenelläkään ollut mua vastaan mitään chanssia. Sit mä sain siellä Jenkeissä ihan täysin turpaa ja et sen 60 ja, tai jotain sellaista ja sitten Kopajashi sai sen 154. Okei, niin, nyt mä ymmärrän, että se ei ollut niin hyvä tulos. Niin siitä se sitten niin oikeastaan innostus lähti, että en tykkää hävitä, mutta häviäminen tekee hyvää. No, sä oot ihan valtavan kokoinen äijä. Arvasinko oikein 195? Joo. Tasan. Joo, mä vaan katsoin, kun astelit sisään mun ovenkarmeista. Mites, jos mennään tämmöisen kysymykseen, että kun sä oit nuori teini murrosiässä, kuinka nopeasti sä venähdit sitten? Ja oliko silloin, lähinnä se kysymys oli, että oliko silloin jo kova syömäri? No kai mä muistelisin, että yläasteella meillä oli joku kisa, niin mä sein, senköhän mä 50 jotain nuketti, en mä tiedä, onko se nyt. Mutta kyllä mä nyt selvästi voitin muut luokkalaiset siinä. Kuinka iso sä olit siis yläasteella? Pitkä? No se on... Varmaan pituus enemmän kiinnostaa. 180 ainakin. Sanotaan, siis mulla on sellainen mielikuva, että mä en ole yläasteen 9 luokan jälkeen painanut alle 100 kiloa. Oliko se siis tukeva äijä vai vaan muuten vaan iso rakenteinen kaveri? Iso rakenteinen silleen, että... Ja nytkin sä oot 130 kiloa nyt. Joku 130 kiloa nyt. Että kun mieleen puhuttiin vähän genetiikasta, että sitäkin varmaan tässä vaiheessa vaaditaan, vaikkakin harjoittelulla pääsee todella pitkälle. Uskotko, että sulla on geneettisesti joitakin ominaisuuksia, jotka tekee susta hyvän kilosyöjän? No kyllä mä siis niin kuin me ollaan keskusteltu tässä noiden ulkomaalaisten kilpasyöjien kanssa, että vaikka suurin osa huippukilpasyöjistä, ne ei ole mitään superpitkiä edes, mutta kyllä se niin kuin pituus vähän kohelloi kuitenkin sit mahalaukun tilavuuden kanssa. Että varmasti mulla on enemmän potentiaalia sitten, että jos mä vaan jaksan treenata yhtä kovaa kuin ne tämänhetkiset maailman huiput. Et uskon, että sillä genetiikalla on merkitystä. Ja mielenkiintoisia aiheita puhuttiin tuossa noin, hypitään aiheesta toiseen silleen vähän näin, mutta miten paljon ihmisen elopaino ja nimenomaan rasvamassa sun mielestä vaikuttaa siihen syöntikykyyn? Tästä me käytiin vähän keskustelua. No, kyllä mä itse uskoisin, että mitä laihempi, sitä parempi on kilpasyömisessä. Ja toi on sinänsä vähän niin kuin käänteistä, mitä varmaan yleisö voisi kuvitella. Kyllä, ja mitä me just sullekin sanoin, että se tuntuu vähän hassulta, että mulla on lokakuussa tulossa kisat, toivottavasti, niin mä aion tiputtaa painoa sitä varten, että mä pystyn syömään enemmän. Joo. Ja
että sillä on merkitystä. Tästä ei ole mitään tutkittua tietoa. Tämä on ihan vaan niin kuin kokemuspohjasta kaikkien huippukilpasyöjien sanomaa, että jos sulla vähenee mahalaukun ympäriltä rasva, niin myös se pääsee laajenemaan enemmän sitten. Joo. Ja kyllä mä uskon, että se niin kuin näin menee, että jos olisi kaksi täysin identtistä kilpasyöjää, mutta sitten toisella on enemmän rasvaa ja toisella vähemmän, niin kyllä mä uskon, että se, jolla on vähemmän rasvaa, niin pystyy syömään enemmän. Joo, joo. Ja sitten me puhuttiin tästä Matt Stoneista, että ainakin videoiden perusta hän ei vaikuta kovin isolta kaverilta. Ei, että... Eli hän niin kuin fyysisen ominaisuuksien perusteella ei pitäisi pystyä syömään sellaisia määriä. Kun katsoo sua, niin mä sanoin, että okei, voit saada tollakin ammattisyöjä, että on niin kuin raamia löytyy ja, no sen, ja kokoa. Sen takia, mutta esimerkiksi tänä vuonna siellä takokisoissa varmaan laitettiin Kopajassin viereen syömään. Yleensä se menee silleen, että keskellä on ne ihan parhaat. Just. Mutta mä nyt en ole vielä kuitenkaan sen arvoinen kilpasyöjä, että mä voisin Kopajassin vierelle syödä. Mutta mut laitettiin siihen sen takia, että kun mä oon niin paljon isokokoisempi kuin Kopajassi, joo, niin se näyttää silleen hauskalta, että kun sellainen 170-senttinen, 60-kilonen aasialainen, niin nöyryyttää mua siellä. Joo, kyllä, ymmärrän jo. Sanotaan tähän väliin morjesta kaikille, ja, jotka on nyt tuudannut sisään tänne striimiin. Tässä on Jesse Pynnönen, hän on siis kilpasyöjä, ammattisyöjä, mikä termi olisikaan. Ja just aloitettiin tuossa 6:00, eli ihan hetki sitten, ja suurin piirtein varmaan tunti, puolitoista, kaksi tuntia, mitä tässä nyt sitten keksitäänkään aiheita, ja otetaan sitten jossain vaiheessa niin katsojien kysymyksiä. Joo. Eli älkää nyt ihmetelkö, jos me ei vastailla tai lueta teidän kommentteja, että voitte nyt vaan odotella sen aikaa, niin mä käyn omia kysymyksiäni läpi, ja sitten otetaan semmoinen kysy-vastaa-sessio tässä, totta kai teidänkin kanssa, niin älkää sitä ihmetelkö. Kiitos kaikille uusille seuraajille ja subaille ja muille. Jos en nyt tässä kommentoi ja sano mitään, niin sano sitten vaikka jälkikäteen, mutta joo. Tässä on Jesse, ja sulla oli YouTube-kanava, löytyy sun omalla nimellä, Jesse ihan, Pynnönen. Ihan Jesse Pynnönen löytyy. Joo. Ja kaksi videoa viikossa, jos ei muuta satu, niin kannattaa käydä seuraamassa. Hänen YouTube-kanavaansa on erittäin hauskoja suosittuja videoita, ja ilmeisesti myös monet sanoivat, että olet hauska tyyppi. Että onko siellä sitten vitsiä ja mitä kaikkea siellä sitten sattuukaan siellä sun olkkarissa? No mä en kyllä tiedä, että minkä takia ihmiset pitää mua hirveän hauskana. Että kyllä mä niinku... Livenä pidän itseäni ihan hauskana tyyppinä, mutta ei se niin kuin omasta mielestä niissä videoissa niin hyvin välity. Että... Okei, no mennään tämmöisiin hauskoihin kysymyksiin, kunnes tulee jotain muuta mieleen. Että tuossa partsilla jo ajattelin, että kerropas nyt vaikka alkuun kaikista vaativin syömishaaste, minkä sä oot tehnyt. Joko ei-videolle tai videolle? No kyllä niin kuin, mulla aina välissä vaihtelee, että... Mutta kyllä se haastavin on ollut se Sunday-haaste, minkä mä tein siellä Jenkeissä. Se oli se niin kuin 5,4 kilo jäätelöannos, joka sitten voi miettiä litroina. Et se oli aika tuhtia jäätelöä, varmaan joku 8-9 litraa. Joo. Niin se on kyllä ollut se haastavin. Et sitä on yrittänyt pari huippusyöjää Jenkeistä syödä yksinään, mutta mä olin niin kuin ensimmäinen, joka siinä onnistui. Niin se oli myös, se on ehkä siistein. Niin sä sait sen läpi. Sä niin mä onnistuin siinä. Paljonko siinä meni aikaa? 30 minuuttia, että se on 30 minuutin aikaraa. Ja sun piti aloittaa se heti, kun se iskitää sulle siihen pöytään. Ja sit sun piti juoda pari lasia vettä vielä siihen päälle. Että siihen niinku, se varmaan oli lähemmäs sellainen 10 litraa, mitä se vaatii niinku ruoan sulatuselimistöltä. Joo. Ja... Se oli kyllä niin kuin tosi haastava, että kyllä mulla sen jälkeen tuli huono olo yllättäen, jos syöt 9 litraa jäätelöä, niin tulee huono olo. Paljonko siinä on kaloreita? Mitä mä näin siitä, niin kuin jotain arvioita on nähnyt, että jotain 15 tonnia olisi. Mutta... 15 000 kilokaloria 30 minuutissa. Siis sehän on aivan naurettava määrä. No joo. Ja pysyykö sinun vatsassa tämä? Ei, se ei pysynyt. Joo. Et niin kuin puhuttiin, niin mä yritän kyllä kaikkeni, että se pysyisi yleisesti ottaen mulle nuo ruokahaasteet niin kuin vatsassa, sen takia, että siellä tulisi se venytys sinne. Että se vähän niin kuin ruoka ei menisi turhaan, että siitä saa samalla treeniä. Joo. Mutta sitä ei kyllä sitä ei pystynyt pitelemään, että
se ei ollut laktoositonta. Ja se on, ai niin, sä sanoit, että tuliko sieltä vähän joka päästä sitten? Se tuli kyllä ihan joka päästä silleen, että ei oikein tiennyt, miten päin olla. Voi vittu, ja sitä on sitä tavaraa. Sitä on sitä tavaraa. Ja sellaista kylmää massaa on aika mielenkiintoista niin kuin oksentaa sitten isompi määrä. Oliko siinä, kun jäätelö on kylmää, tulee se kuuluisa brain freeze? Vaikeuttaako kylmien ruokien syöminen haastetta? Joo, kyllä se vaikeutti. Ja siis mähän tein niillä mun vesillä silleen, kun niitä on pakko juoda se kaksi lasia, niin mä en oikeastaan juonut niitä yhtään, vaan mä kaadoin sen taskulämpimän veden suoraan sinne jäätelön sekaan vaan niin kuin lämmittämään ja helpottamaan sen syömistä. Joo, että. Joo. Vielä tuosta, kun sanoit, että sä pyrit pitämään ruuat vatsassa isojenkin haasteiden jälkeen. Minkälaisia olotiloja tulee vaikka joku esimerkki, minkä voit heittää tähän, niin mitenkaan kestää, niin kuin, että oot sä puskutettu sä sängyssä, onko sun huono olo, vai meneekö se nopeasti pois ja that's it, sulla ei vaan nälkä pitkään aikaa? No se riippuu niin paljon siitä haasteesta, ja joidenkin haasteiden jälkeen mä teen siihen vielä perään heti vesitankkauksen, jonka jälkeen tulee niin kuin huono olo kyllä sitten, että kun siellä on sitä ruokamassa ja sä lisäät siihen vettä vielä päälle, niin se venytys kestää jotenkin tosi pitkään. Vedellä se ei kestä niin hirveän pitkään, että siellä kulkeutuu aika nopeasti läpi. No se on varmaan se, että se voisi kuvitella, että se ei anna sun siirtää, niin kuin se on, vatsahapot on tehnyt duuninsa siellä ja siinä menee aika. Ja että esimerkiksi mä tein ton natsohaasteen viime viikolla ja sit mulla oli seuraavana päivänä Hannun kanssa tehtiin video. Se itse natsot oli, natsot, kanat, kaikki kastikkeet, niin se oli noin 4 kiloa. Söin sen. Sitten mä ajattelin, että ei hitto, että mulla oli ihan ok olo sen jälkeen silleen. Että hitto, että huomenna tulee Hannu, että mun on pakko saada niin kuin sitä ruokaa eteenpäin. Niin sitten mä join siihen päälle se joku 2,5 litraa vettä vielä. Niin sen jälkeen niin kuin, sitten oli sellainen huono olo, että sit mä makasin siellä sängyssä ja yritin etsiä sitä asentoa. Että varmaan moni tietää, että miltä tuntuu, kun on täynnä, niin mä väitän, että sen pystyy vielä moninkertaistamaan siihen tuohon mun olotilaan, mitä noista välillä saattaa tulla, jos mä teen vesitankkauksen siihen päälle sitten. Onko tämä vesitankkauksen idea siis se, että se siis vaan ei, sä vaan vieläkin lisäät sitä venytysreaktiota, että sä vähän niin kuin vielä tai kaiken päälle juot? Kyllä. Ja se on se pointti siinä. Se on siinä pointti ja sitten se, että sillä saa auttaa vähän niin kuin sitä ruokaa kulkeutumaan elimistä. Se, jos sä syöt 4 kiloa ruokaa, niin vaikka sä olisit juonut sen aikana 2 litraa vettä, niin sulle on aika kova jano vielä sen jälkeen. Joo. Että just, niin, että se on, aivan. Mutta vielä palatakseni siihen alkuperäisen kysymykseen, että useimmiten siis sä oot ihan fine siis syömishaasteiden jälkeen. Joo, kyllä mä välillä lähden shoppailemaan tyttöystävän kanssa. No, pääosin menen sitten istumaan johonkin penkille ja puuskuttamaan tai jotain, mutta kyllä mä niinku pystyn siinä ihan toimimaan. Mutta se tuntuu, että sulla on siis elimistössä hirveä määrä niinku ylimääräistä tavaraa. Tuntuu se silleen, mutta kyllä siinä niinku pystyy toimimaan. Että ja kun mä tulin vaan niinku ihan vaan omasta kokemuksesta, että kun joskus on sitten äitynyt syömään jostain syystä isoja määriä ruokaa, niin se voi kestää tuntikausia siis semmoinen huono olo. Ja sit, esimerkiksi närästääkö sua koskaan? Ei, sitä moni kysyy, mutta mä en muista, koska mä olis närästänyt. Ei mua närästä ikinä. Onks, niinku, kop. Niin, mulla on kaikki niinku tässä, että mä syön liikaa, mä juon kahvia ihan liikaa ja niinku, kaikki työkalut siihen olisi, että rupeis närästämään, mutta ei ole vielä. Että kyllähän tossa niinku, toki se riski on, että rupee sitten närästämään oikein kunnolla, mutta pakko ottaa tuohon väliin kysymys, joka on ihan hyvä. Miksi teet sitä? Mitä kiksei tästä saa? Siis mä oon vaan, en mä tiedä, mä haluan kilpailla tässä, että ja muutenkin tykkää kilpailusta. Nyt kun varsinkin, sit kun mä oon päässyt tähän skeneen sisään, nyt, niin sit siellä on niin paljon hauskoja ihmisiä ja ihmisiä, ketä mä haluan voittaa. Ja silleen, niin en mä tiedä, on sitä niin vaikea selittää, että minkä takia vaikka tulee treenattua itse, tai siis niin kuin tulee käytyä salilla, että siinä jotenkin määrätietoisesti kanssa treenaa, että miksi mä sitä teen. Mä haluan tehdä sitä. Se ei sitä oikein voi perustella, miksi käydä 20 vuotta salilla tai miksi harrastaa tätä lajia. Niin. Varmaan senkin takia, että sä oot hyvä siinä. Niin. Et kun on jossain hyvä, niin sitä on kiva jalostaa vieläkin paremmaksi sitä taitoa. Kyllä. No mitä se sitten vaatii tämän hetken taso, missä sä oot, että sä oot maailman huipulla? No kyllä se vaatii tässä ihan vaan sitä aikaa, koska
se kehitys ei tapahdu yön yli yksinkertaisesti. Ja sitten sitä, että mä treenaan oikeasti joka päivä. Todennäköisesti vähän ennen noita tulevia kisoja, sanotaanko kuukausi ennen niitä kisoja, niin mä rupean treenaamaan kahdesti päivässä sitten tuota vesitankkausta. Joo, että eikö se, pakko kysyä tähän väliin, että eikö se niin kuin oikeasti jo inhota siis se veden litkiminen, vai meneekö se jo, niin, onko se jo ihan rutiinia sitten se 8 litraa juoda? Ei, siis kyllä mun no 8 litraa menee aika rutiinia silleen, mutta sitten jos sä joku joka kerta sä haet, meet sinne ihan maksimaaliseen pisteeseen, niin kyllä siihen tarvii sellainen oikea mielentila niin, saada, että niin. Sit mä menen johonkin yksinään pisteen jonkun hupparin päälle ja musiikit korvalle. Okay. Ajatelkaa ihmiset, että tämä niin kuin kuulostaa siitä, että me voitaisiin ihan hyvin unohtaa otsikko, joka on kilpasyöminen, vaihtaa se vaikka kehorakennukseksi tai hiihtämiseksi. Niin tämä on ihan sama sama niin kuin ajatusmaailma, että sitten pitää treenata kovaa. Joo. Ja pitää mindsetti olla siinä ja se ei ole aina kivaa. Ei ole. Ja pitää palautuakin siitä. Et, vaikka se, siis ei se treenaaminen sille tosiaankaan aina kivaa, mutta on se, kyllä se on niinku tosi positiivinen asia silti mulla elämässä, että vaikka mä nyt sanon, että treenaaminen ei välttämättä ole kivaa, mutta kyllä mä nautin silleen jossain määrin kuitenkin tästä. Että. No tulevaisuus vaatii vielä vuosien harjoittelun tai useamman vuoden, ja sitten kun sä oot siellä, niin mitä se tarkoittaa esimerkiksi sun nykyhetken, että esimerkiksi ansaitset sä elannon tällä niin kuin kilpasyömisellä, vai ootko se vielä töissä tai opiskelet, mitä sä teet? Siis tällä hetkellä mä opiskelen fysioterapeutiksi, mulla on vähän reilu vuosi vielä opintoja, ja sitten nytkin tosiaan heinäkuuksi menen sitten lähihoitajahommia tekemään ja niitä hommia teen lomalla, eli no YouTubella pystyisi elämään just, silleen, tällä hetkellä. Joo. Mutta se, että kilpasyömisellä eläisi, joka on ehkä vähän eri asia kuitenkin, niin. Sitä ei pysty kuin tekemään ihan pari maailmassa. Okay. Että sehän on helppo on YouTubella elää vielä verrattuna kilpasyömiseen. Että Suomessa kun ei ole kisoja, että jos eläisi pelkästään niillä kilpailusta saatavilla palkinnoilla, niin sitähän pitäisi asua Jenkeissä ja siellä reissata tosi paljon kilpailujen perässä. Niin just. Mutta eikä mulla ole silleen oikea kiinnostusta tehdä tästä itselleni silleen uraa tai YouTubesta uraa. Niin, eli toistaiseksi se on siis harrastus. Se on kivaa. Niin, se on kivaa. Mutta toisaalta mikään ei estä sua kasvattomasta YouTube-kanavaa ja se kasvaa koko ajan. Ja mä väitän, että tällä samalla tahdilla ja samalla hyvällä otteella, niin se on ihan varmasti ensi vuodena tähän samaan aikaan jo melkein tuplasti isompi kanava, että kyllä se varmasti sitten alkaa jo vähän niin kuin motivoimaan tehdä niitä, vieläkin enemmän siis, kun niin. Sieltä tulee. Me puhuttiin tuossa muutama sana siitä, ja kaikki ei ehkä ole tietoisia, kun ei YouTubessa ole hirveästi duunia, että Suomessa on hirveän vaikea saada YouTubesta niin kuin isoja tuloja, vaikka videolla olisikin 20 000, 30 000 katsojaa per viikko, että se on aika ankaraa Suomessa tehdä YouTubesta itselleen tuloa, että väkiluku on se ongelma ja kieli. Että jos miettii sille, että mulle tulee varmaan keskimäärin päivästä nykyisin 50 000 näyttökertaa joka päivä, ja mä tienaan niin se on niin kuin silleen, se on kyllä kova. Se on Suomessa on varmaan top 30 kaikista. Joo. Ja sitten, että mä teen sillä, no en halua siis loukata siivoajia, mutta siis about sen siivoajan palkan maksimissaan. Niin että ei se niinku helppoa sitä kautta lähteä tienaamaan sitten. Että paitsi, että siivoat kyllä tienaa ihan helvetissä nykyään. kyllä. Se ei ole enää mitään. Se on kuule, se vaatii tutkinnot ja kaikkia. Ja ne tienaa tosi hyvin. Nyt sä olet miettiä, että pitäisikö mua alkaa siivoa. Mä näin sen katseen. Niin. Joo. Sitten mä vielä tuosta, kun äsken puhuttiin, että mikä oli vaikein haaste. Mikä oli yllättävin haaste, josta tuli siis vaikea haaste? Eli semmoinen asia, mikä sä et niinku olettanut, että tulee olemaan hankala, mutta sitten se olikin, että mitä helvettiä, tämä ei olekaan niin helppo näistä sun videoista. Jaa. Mun tuli mieleen se Toblerone. Että ainakin siinä se jotenkin koko se koostumus ja kaikki siinä, niin se oli vaikea haaste. Mutta... No sen mä siis Tobleronesta mä tiesin, että mulle lähetti ne Mansen kädenvääntäjät halusi lähettää sen mulle
ja suuri kiitos siitä, mutta mä tiesin, että mä en tule niin kuin ikinä onnistua sen syömisessä. Että silleen mä tiesin etukäteen, että se on mahdoton tehdä. Kyllä. Aivan varmasti kebab. Mitä onks? Niin ja... Mikäs kebab haaste? No siis itse asiassa kebab-haastetta mä varmaan mietin tässä, että se, mä retin syödä, mitähän siinä olisi ollut? Lähemmäs joku 5 kiloa noin sitä kebabia. Joo. Yritin syödä, mutta se jotenkin feilasi sit niin aika täydellisesti, että mä sein siitä syötyä 4/6. Eli on se nyt silti niinku 3.5 kiloa jotain sellaista. Mutta siinä saattoi vaikuttaa, tämä nyt on kaikki vaan selittelyä, että miksei se nyt onnistunut, että kun niin. Mä tein sitä kello 11 aikaa illasta, mulla oli ollut 12 tunnin päivä takana ja silleen. Niin... Elikkä se on sitten part 2 tulossa jossain vaiheessa. No joo, siis on tuolla paljon haasteita, mitä haluaisi ottaa uudestaan kanssa. Mutta saattaa varmaan se kebab-haaste, että kyllä mä, siis sehän on tosi vaikea arvioida. Tälläkin hetkellä, että miten paljon mä pystyn syömään jotain tiettyä ruokaa, jos mä en ole ennen sitä kokeillut, koska se koostumus ja makuväsymys ja kaikki tällainen vaikuttaa tosi paljon siihen, että... Makuväsymys, sanotko sä silleen? Joo. Mitä se tarkoittaa? Eli se tarkoittaa sitä, että sä väsyt siihen tietyn ruoan makuun yksinkertaisesti. Että on se helpompaa syödä, no justiinsa tänään pistin Annun kanssa sen video ulos, niin missä me syötiin pizzaa, jäätelöä ja noita kakkuja. On se helpompi syödä tolleen moninaisia ruokia kuin sitten vaan pelkkää pizzaa. Totta, totta. Taas tulee asinsiltoja mieleen. Oletko koskaan mennyt ravintolaan ja siellä on vaikka tämmöinen, vaikka tämä kuuluisa kilon lihalautanen tai jotain vastaavaa. Ja sitten kokit on tullut katsomaan, mitä täällä tapahtuu, että sä oot niinku syönyt niin paljon tai jotain vastaavaa. Tämmöisiä hauskoja tilanteita. No siis... Jenkeissä itse asiassa, kun tekee noita haasteita, mä olin siellä vuosi sitten, olin Vegasissa, tein pari haastetta. Ja silleen, niin siellä se porukka lähtee tosi, tai no siis se ei liity siihen kokkiin, mutta muut asiakkaat, niin lähtee siihen tosi hyvin mukaan. Että siellähän niin kuin yleisesti ottaen se kaikki kuulutetaan, tiedätkö, että joku aloittaa haasteen ja sitten sitä annosta saatetaan käydä näyttää ja tällaista. Ja siellä on joku screenillä on timer ja tälleen, ja sut saatetaan laittaa johonkin kohokkeelle vähän niin kuin sinne syömään. Et se on sellainen ihan hauska, toki se voi olla jonkun mielestä myös kiusallista, mutta sitten siinä on niin kuin porukka käy taputtaa ja katsoo oikeasti sitä. Se on ihan hauskaa. Oletko sä nyt rikkonut Suomessa kuitenkin mitään ravintoloiden haasteita ja näitä ennätyksiä? No, oon mä siis. Mä oon sukupitsan kävin reilu vuosi sitten syömässä. Sen mä haluaisin käydä kyllä syömässä uudestaan. Kerro, mikä se on siis. Anteeksi, joo. Mä en tiedä. Eli tuolla siilinpesässä. Joo. Jossain täällä Helsingin alueella, en muista missä se oli, niin on tällainen 80-senttinen sukupizza, jos sen syö alle 45 minuuttia, niin saa sen ilmaisiksi, että sen mä oon käynyt syömässä. Voitko sä käydä syömässä aina, kun sulla on nälkä? Ilmaista ruokaa. Ja Lahdessa mä oon käynyt syömässä Pusburger-nimisessä paikassa. 3 kertaa vissiin sen niiden haasteet. Mä oon käynyt aina parantaa sitä. Joo. Eka kerta mä söin sen 2 vuotta sitten, niin mä söin sen 27 minuutissa. Ja se oli just alle sen aikarajan. Joo. Ja nyt vuosi sitten mä kävin syömässä sen 8 minuutissa. Mitä? Siis niin. 26, sanoksi silleen? 28 taisi olla. 8 minuuttia. Niin. Aika paljon, ja kyllä nyt pystyisi taas syömään alle 5. Eli tuossa oikein näkee sitten, että on kehittynyt tosi paljon. Kyllä, Mieltä. Missähän... Sitten mä oon itse asiassa 2013. Mulle on moni lähettänyt. Mä oon käynyt Tampereen tuolla American Dinerissa syömässä niiden Big Tower-haasteen. Silloin en mä tiennyt edes, mitä kilpasyöminen kyllä on. Mutta sen haasteen mä kävin syömässä... Ehkä johonkin 15 minuuttia tätä vastaavaa, ja siinäkin oli joku aikaraja. Ja nythän mä itse asiassa yritin, kun Rovaniemelle avattiin se ravintola, mä yritin syödä 2 sellaista. Mutta sanotaanko, että siinä oli 3 kertaa enemmän ranskalaisia kuin silloin ensimmäisellä kerralla, kun mä yritin sitä. Ja mä yritin syödä siis 2 sellaista. Joo, ne huijaa siellä, ne lisää ranskalaisia lisää. Et siinä oli sellainen joku 5 kiloa sitä sapuskaa, kun mä joku 1,5 vuotta sitä... Sitten yritin käydä syömässä niitä 2 sellaista ja siinä feilasin.
Onkohan mä muualla käynyt? Kyllä ne, siis noit olisi tosi hauska. Semmoinen turnee, tiedätkö sä käyt niinku. Niin. Hauska niitä olisi käydä kuvaamassa. Ja videoida, nimenomaan. Niin, niin. Videoida, just se. Videoida, mutta sitten siinä on myös se, että no säkin varmaan tiedät, että ravintoloiden valaistukset, kaikki ylimääräinen melu ja sitten tällainen, että sitten saanko mä nyt ne kameran laitettua just silleen, miten mä haluan ja joo. Tälleen. Niin. Totta. Tietysti tuossahan voisi miettiä jopa sellaista, että tekisi sen ravintolan kanssa yhteistyötä ja ehkä saisi jopa, niin kuin puhuttiinkin, että YouTubettaathan elää pääosin jopa niin kuin yhteistyö. Joo. Yhteistyökuviolla, niin toihan olisi aika hauska juttu, että aika paljon ravintolaakin saa siitä näkyvyyttä kyllä. Että. No kyllä siitä niin kuin rupeaa jo ihan hyvän näkyvyyden niin, tuolta niin, saamaan. Ja niin. Sitten mulla on vielä se, että kun mun kohdeyleisö on nimenomaan kiinnostunut näitä ruokahaasteista, että sehän on eri asia, jos joku meikkikuhu tekee ruokahaasteen jutusta videon, kun eihän sen kohdeyleisö ole kiinnostunut edes niistä. Totta. Siellä varmaan tehdään sitten semmoinen, ollaan syömättä viikko. Hypätään aiheeseen, joka liittyy kaloreihin ja energian kulutukseen ja siihen tämmöiseen niin kuin viikon ruokiin. Et jos sulla niin kuin, esimerkiksi tänään mainitsit syöneesi vain yhden rahkapurkin. Joo. Ja jos ajatellaan, että sulla on vaikka maanantaina ollut 5 kilon ruoan syömähaaste. Miten sä tiistaina syöt? En mitään. Se on näin, että sulla ei ole nälkä sen jälkeen. Ei ole nälkä kyllä, että siis mä mietin enemmän sitten, vaikka mä en siis laske kyllä mun kaloreita, mutta mä mietin sitä silti niin kuin viikkotasolla, en päivätasolla. Joo, no pakko varmaan tässä tapauksessa. Tässä tapauksessa niin, on pakko niin, miettiä, että mitähän mä uskaltaisin ihan päästä heittää. No sanotaan, että mun kulutus olisi viikossa vaikka se 30 000, mä en nyt sano, että se on. Mutta jos mä yhtenä päivänä söisin 20 000, esimerkiksi, niin sit mä en söisi muina päivinä kuin sen, en mä osaa laskea, 1500 vai mitä. Sit se menisi silleen. Ja se on mennytkin näin siis. Jos sä maanantaina syöt 20 tonnia tai 15-20 tonnia, milloin sulla niin kuin ensimmäisen kerran on sen nälän tunne sitten yleensä? Varmaan riippuu ruoka-aineestakin. Joo. Mutta sanotaanko, että jos mä teen ilta 7 haasteen, niin 24 tuntia, niin sitten rupeaa olemaan sellainen olo, joo, että mä voisin ehkä jotain syödä, mutta ei mikään niin kuin hirveä nälkä. Ja kyllähän mulla niin kuin se paino vaihtelee aika paljon, riippuen siitä, että kuinka paljon kaloreita noin mun ruokahaasteet sisältää. Että kun välillä niitä on melkein mahdoton saada ihan täysin nollattua. Niin nytkin, esimerkiksi takokisassa mulla oli 124 about paino, kun mä sinne tiputin tarkoituksella ja vähensin ruokahaasteiden tekemistä. Ja nyt mulla on 130 about taas sitten noussut, mutta mulla on aina ollut se, että mun paino heittelee joku 20 kiloa saattaa, että vuoden aikana, että se ei ole silleen mulla mikään ongelma. Että toki oot iso äijäkin, että niin, se prosentuaalisesti ei ole niin iso heitto, mutta jos mulla nousisi 20 kiloa niin, 25, niin se on se isompi. Että esimerkiksi 2 vuotta sitten, olikohan mulla paino 142 tai jotain vastaavaa oli aamupaino, silloin kun oli oikea kunnon voimasika. Ainakin luuli olevansa, oli valäski. mutta niin, ei se niin kuin painon tiputtaminen sille ei ollut mulle ongelma, jos mä siihen rupean oikeasti joo, sitten. Joo. Niin, sä käyt salilla kanssa. Joo, kyllä. Huomasit. Näyttävä. Sulla oli 200 kilon penkkikin. Joo, kyllä. Se oli aika raaka. No kyllä, mulla se on aika raaka nosto. No nyt on itse asiassa, mä oon ryssäpenkkiä taas. Mä jotenkin oon tykännyt siitä. En nyt varmaan tiedä, mistä puhun. Ryssän ohjelma. Siis niin, eli 6-2 nostaa. Joo, just se. Joo. Täällä ei saa sanoa tämmöisiä rasistisia. Mutta siksi sitä kutsutaan. Joo, se on se. Niin, niin kyllä taas niin kuin tavoitteena oli se, että 202 puolella on niin kuin aika kisatyyli paras salinosto. Ja kyllä se on niin kuin nyt taas tavoitteena, että saisin sitä parannettua. Että kyllä mä yritän silläkin rintamalla parantaa, mutta se on kyllä haastavaa sitten tässä tämän kilpasyömisen ohella, koska syöminen vaihtelee niin paljon sitten. Kyllä. Aika moni, tai ei moni, mutta osa YouTubettajistahan käy ahkerasti salillakin, jotka siis syö.
Se sinänsä kyllä niin kuin tukee sitä. Tukee se, että on sitä energiaa kropassa. Mm, joo, ja siis sille, että on se niin kuin kulutus pitää kyllä aika korkealla, että olisin mä kyllä todella lihava, jos mä en sitä 5-7 kertaa niin viikossa kävisi jotain treenaamassa. Käytkö sä, tai kasvatatko sä sun kuntoas myös ollenkaan? Elikkä jotain niin kuin lenkkeilyjuoksemista sisäsoutuu. Ootko koskaan, siinä on se haaste, että joku sisäsoutu 500 metriä, kilometri. Mähän on sisäsoudun 2017 SM-hopeamitalisti. Okei, no niin, sieltä se tulikin, että kunto on siis ihan hyvä. Kiitos subeista ja resubeista. Ja mutta ei, sanotaanko, että mun aerobinen kunto on niin kuin säälittävä silleen, että no kyllä mä kävelen sellaiset koulussa, kun olin, niin varmaan 6 kilsaa tuli yhteensä koulumatkat kävelin, että siinä on se mun niin kuin aerobinen treeni oikeastaan. Ja se on mun mielestä se on vaan niin pihun tylsää, että mulla ei ole mitään paloa tehdä aerobista treeniä. Toki kannattaisi, että jonkunnäköinen aerobinen kunto kannattaa pitää yllä. Mm, mm. Huolestuttaako sua mikään niin kuin terveysseikka tässä lajissa, mitä harrastat? Joo, siis ehdottomasti, että kyllä mä seuraan mun ihan veriarvoja ja sitten verenpainetta, sokereit ja sellaista, että kyllä mä niin kuin aika hyvin tiedän, että miten tää sitten, että jos tää rupeaa vaikuttamaan. Että en sano, että jos rupeaa vaikuttamaan, niin en varmaan lopettaisi silti kokonaan, vaan mä sitten yrittäisin ottaa vielä paremmin huomioon näinä niin kuin offipäivinä sitten sen mun oman terveyden. Et kyllä se kokonaisuus ratkaisee enemmän, että mulla on, kaikki huutelee aina, että sä haluat diabeteksen, mutta paastoverensokeri mulla on 4,5 about, ja normaali on 4-6. Ja sitten mulla mikä sitten myös siinä pitää ottaa huomioon, että mulla laskee hyvin nopeasti verensokerit haasteiden jälkeen, että mä oon niitä mittaillut kanssa sitten. Et se 2 tunnin jälkeen, kun mä oon tehnyt ruokahaasteen, niin se tippuu sinne alle 5. Ja tämä ei varmaan kyllä hirveästi ihmisille kerro, mutta se nyt tarkoittaa sitä, että mulla ihan normaalisti elimistö toimii. Just näin. Joo, siis tähän asiahan tietysti voi herättää jonkun verran myös negatiivisia mielipiteitä niin oman terveyden vaarantamisella kuin ehkä just tämä koko ajatusmaailma siitä, että syödään valtavia määriä ja joku toinen ei sitten ole varaa syödä mitään. Onko tämä koskaan niin kuin vaivannut sinua nämä niin kuin moraaliset aspektit tässä? Ei varmaan, kun tehdään tätä näin. Ei, kyllä, että Suomessa nyt varsinkin ihmiset omistaa aika paljon sellaista asiaa, mikä ei ole niin kuin välttämätöntä niiden elämälle. Mm. Esimerkiksi nyt tämä kaikki striimi, te kaikki ihmiset, jotka katsotte teidän älypuhelimilta ja tietokoneelta, että ne ei ole välttämättömiä. Justiinsa, että kyllähän melkein jokainen suomalainen syö liikaa tai sellaista, mitä se ei oikeasti tarvi. Tai heittää ruokaa hukkaan. Mä en muista, koska viimeksi mä olisin oikeasti heittänyt ruokaa lautaselta pois. Et Suomessa ruokahävikki on jotain 100 miljoonaa kiloa tai totta. Jotain tollasta. Totta. Että siinä se sun 2x5 ei paljon paina ihan kirjaimellisesti. Se on ihan totta. Ei silleen. Se on ihan totta. Ja ajetaan ihmiset ajaa kilpaa, vaikka ei ole osalla ihmisistä rahaa autoa. Mullakaan ei ole rahaa autoa. Jumalauta, ja ne ajaa siellä kilpaa. Joo. Mutta ymmärrän kyllä. Eipä sitä hirveästi nyt niin kuin näe kommenteissa sitä juttua, mutta että tietysti se olisi helppo viedä se assosiaatio siihen, että miten sä kehtaat. Mutta ja ymmärrän, että minkä takia tulee. Joo. Siis onhan toi, kyllä tossa. Heitäpä se pullo mulle siitä. Sullakin pitäisi olla tommonen jättitonkka. Vai onko sulla itse asiassa? Mä oon yrittänyt etsiä itse asiassa tollasia, mutta mä haluaisin 3,8 litran. Toihan on. Tää on 2,5. Niin, se on puoli brittikallonaa. Tai jotain vastaavaa. Niin kyllähän tossa kaikki tää vääryys ja epätasa-arvoisuus, niin kilpasyömisessä se tulee aika hyvin niin kuin esille sitten, että näissä muissa niin kuin päivittäisissä asioissa ei välttämättä sitten tule. Kyllä.
Tuli mieleen tästä syömisestä ja just tästä muilla ei ole, niin paljonko sun menee rahaa kuussa ruokiin, jos oletetaan, että sä teet sen 2 videoa per viikossa? No, se kyllä vaihtelee niin paljon, että nythän mä oon, moni on huomannut, että mä oon tehnyt jonkun verran noita videoita yhteistyössä kanssa, että silloinhan mä en nyt ainakaan niin kuin mitään huuista maksa. Ja silleen, ja mitähän mä uskaltaisin sanoa? Varmaan joku 200-300 euroa menee ehkä haasteisiin tälläkin hetkellä kyllä kuussa, että ja, mut sitten muuhun ruokaa mulla menee ehkä se 300 euroa, no varmaan sama määrä menee sit muuhun ruokaa kanssa, et ei mulla niinku paljon ruokaa sitten mene noitten haasteiden ulkoa. Niin kuin puhuttiin, niin et sä nyt syö 20 tonnin haasteen päälle vielä normi ruokia viikon sisään, tai sit se olisi jo aika kova saavutus. Tuli mieleen hauska kysymys, että oletko sä toivottua seuraa sukulaisten juhlissa, kun syöt joulukinkut yksinään ja niin edespäin. Oot sä siellä niinku, syötkö normaalisti vai oot sä sitten suursyöväri sitten niinku muualla kuin haasteessa? On mun niinku ihan käytöstapoja silleen, ja silleen niinku pystyy rajoittamaan, että vaikka mulle saattaa jäädä nälkä, mutta ei, mä oon niinku siihen silleen suht hyvin tottunut. Joo. Ja sit juo jotain nesteitä ja tällaista siihen päälle. Niin. Joo. Ei tuu semmosia joulupöytätuhottuja. Kyllä niinku mun kaikki kaverit ja sukulaiset tietää tästä mun harrastuksesta, että kyllä mä esimerkiksi oon yksi synttärijuhlillain syönyt oikeastaan mitään. Mä menin vaan tekemään sinne se muut söi, niin mä tein vesitankkauksen. Joo, joo. Voisin kuvitella, että voisit krässää johonkin tupareen ja no niin. Syötä kaikki ruoan sieltä. Niin. Et se on vähän huono, että nytkin me vietettiin isän synttäreitä ja sitten me sinne niin kun tilattiin sellainen iso hampurilaiskakku. Ja sitten kun Hampurilaiskakku. Mahtava. Joo. Niin sitten muille ei enää uponnut yhtään sitä ruokaa. Ja sitten mä oon silleen, että Jesse, sähän jaksat ihan helposti syödä tämän lopun. Mutta sitten mä oon silleen, että mä jaksan, mutta kun kalorit tulee vastaan, että ei niin kuin pysty. Sitten siitä tulee vähän paha mieli, kun en mä halua ruokaa taas heittää pois. Mm-hmm. Että sitten niin kuin tekisi mieli vaan syödä, koska pystyn siihen. Mm-hmm. Kyllä. Hei muuten, nautitko vielä niin kuin syömisestä siis? Vai onko, miten mä sen niin kuin kuvailisin, että voisit mennä niin kuin syömään hienon ravintolaillallisen tai näin, ja sä ostat joskus hampurin ja sä nautit siitä, vai onko jossain vaiheessa, onko riski sille, että ruoasta tulee ei niin nautinnollista enää tässä vaiheessa, kun sitä tehdään jo melkein ammatikseen sitä syömistä? En mä tiedä, kyllä mä varsinkin sitten, jos joku ammattilainen on mulle se ruoan tehnyt, enkä mä itse säätänyt jotain, niin kyllä mä niistä tykkään siis tosi paljon, että on ne edelleen siinä alkuun niin kuin ihan törkeen hyviä. Joo. Tuleeko, mä katsoin semmoisen dokumentin syömäri, mä en muista kenen se oli, jossa olisi ollut banneja näihin all you can eat -ravintoloihin, koska ne pystyi syömään niin paljon. Ai joo. Onko tämmöistä niinku tullut koskaan vastaan, että joku buffetti on niinku tuhottu aivan totaalisesti ja sitten joku alkaa jo pikkuhiljaa katsoa täällä nyt jotain enempää? Suomessa ainakaan. En mä kuullut ja tosi vähän siis oikeasti tosi aktiivisesti juttelen muidenkin kilpasyöjien kanssa, niin hyvin vähän nekää syömissä buffeteista tai mitään vastaavaa, että ne elää samalla lailla kuin minä, että tehdään ruokahaasteet ja sitten treenit ja muuten syödään hyvin vähän. Jessä syö kynttilätkin kakusta. Voisin kuvitella, hei, toi Arturi Kallio, en tiedä tunnetko bodari tuosta skenestä, niin kun mä olin tehnyt Arto Vainion kanssa sushi-haasteen, missä piti syödä 100 palaa sushia. Mitä ne nauraa siellä? Mikä meni ohi? No joo, oli mitä oli. Niin Arto sitten söi joku 76 palaa tai 75 palaa. Ja sitten Arturi sanoi syöneensä, sanoiko se 116 palaa sushia sitten viikko siitä, halusi testata sen. Joo. Onko se, hän kysyi sulta ja välitti kysymyksen, onko se paljon vai vähän? Paljon yksi painaa. Osaatko yhtään? Oliko se 25 grammaa? Eikö mitä siinä oli? Varmaan jotain tollaista. Siis, joo. No on se kyllä niinku, on se kyllä kova. Kyllä mä väitän, että siinä jonkun verran nestettä joutuu meneen. Ja kyllä mä väitän, että monella bonarilla onkin niinku tosi kova sit kapasiteetti. Paljonko sä oot syönyt susia?
Ei ollut sellainen. ei, mutta... totta, joo, aivan. Että... 2 euroa palaa. 2 euroa palaa, niin... Mutta buffetissa. Niin, no, niitä on taas toisaalta sitten taitaa vaan Helsingissä olla silleen. Ja... Okei. Okay. Sitten mä jotenkin musta niin silleen... Mä haluaisin tehdä se jotenkin yhteistyössä sit se ravintolan kanssa niin, ainakin. Että mä en vaan menis sinne silleen. Että... No sitä mä just ajattelin, että niin. Kehtaisiko sen tehdä, että mennään tekemään joku irli tuolta Konitsimasta ja... Niin. Eihän ne tarvitse sitä tietää. Siellä saa, jumalauta, siellä lukee all you can eat, niin me syödään niin paljon kuin me jaksetaan. Mutta niin. Paljon sä uskoisit, että menis? No kyllä. No jos se on... 200. Vittu, se on paljon. Kyllä mä siihen 200 varaisin. Niin kuin. Lyödäänkö haastelun? Se on ihan kova. Me itse asiassa saatiin se. Siis mä menin Konitsivaan. Mm. Se on tuossa semmoinen suosittu sushi-buffetti tuossa Helsingin keskustassa. Ja mä itse asiassa juttelin silleen, että hei, voidaanko me syödä ilmaiseksi? Niin. Siis vaikka me syötiin paljonkin, niin silti mä kysyin. Mm. Ne suostui kysyä. Ihan siltä istumalta. Niin. Sitten mä laitoin vaan video alkuun niin logo. Mutta että kyllä se varmaan onnistuisi. Niin, kyllä mä silleen uskon, ja. Että siihen... Kyllä, siis niillä on ihan taatusti se 200 pala hävikkiäkin. Mm. Siis, niin kuin, ja varmaan enemmänkin sitten jossain vaiheessa. Et, kyllä mä uskon, että niitä menisi 200. Mä oon syönyt joku... Tota en usko. Joku sanoo. Niin. No mut hei, jos se oli 20... Hitto, kun mä en tiedä, voisiko se olla 20 grammaa, 25 grammaa. Niin eihän se nyt ole edes. Niin, ja siis... Edes määrällisesti niin paljon kuin sä oot pystynyt syönyt. Joo, ja sitten susit on suht helppoa sitten kuitenkin niin, syödä. Niin. Että siinä ei tarvitsisi niin paljon sit sitä nestettä myöskään käyttää, mutta... Ja siis toi, että Arturikin oli saanut mitä 70 päälle 100 nostettua viikossa. Ja se on, mitä mä oon monelle sanonutkin, että 2 viikossa melkein sä pystyt niinku tuplaamaan sen määrän, mitä sä pystyt syömään, jos sä sitä jotenkin treenaat tai valmistaudut. Aivan, joo. Kyllä, kyllä. Ja en mä nyt sano, että se on mitenkään siihen treenannut, mutta valmistautunut varmasti jotenkin eri tavalla joo, sitten. Joo, se tuossa lukee, että riisi turpoo. Maassa, mutta eihän sen ole mikään ongelma. Joo, mutta jos te katsotte Matt Stonein isoin niin kuin kilomäärällisesti oleva haaste, niin se on riisihaaste. 9 kiloa riisiä ja... 9 kiloa raaka vai siis, kypsäpaino? Sitten kypsäpaino. Joo, se olisi aika kova, joo. 9 kiloa raakapaino. Et, 20 kiloa ruoka. Et, kyllä mä sen usko, että se... Kyllä mä uskon, että 200 menisi. Joo. Se voisi tehdä, en tiedä milloin sä oot Helsingissä, tai se voisi tehdä jotenkin niin kuin yhteistyötä. Se voisi tehdä videon, ja mä voisin irlaa sitten sitä. Se voisi olla hauska juttu. Ja... Tietysti meidän varmaan ehkä syytä kysyä lupaa siihen, niin kuin siihen haasteeseen. Ja kertoa, että noin suurin piirtein näin paljon me tullaan syömään. Eli sehän on helvetti, se on 5 ihmisen, 6 ihmisen safkat. Mutta buffetti on buffetti. Mikä on siis isoin kilomäärä ruokaa, mitä nämä on nämä haasteet tehnyt? Kun nyt puhutaan näistä kiloista nimenomaan. Siis yleisesti ottaen. Niin kuin sanoit, että oli jopa melkein 10 kiloa riisiä, niin kun puhutaan niin kuin massasta, kuinka paljon sun painon, mitä nyt on ne parhaimmat ruokamäärät no, kertaistumalta? No kyllä se on siellä jossain noin niin kuin about 10 kilossa rupeaa olemaan. Että, no kisoissa esimerkiksi nyt sellainen kilpailija kuin Carmensin koti, kenestä mä oon tehnyt itse videon, niin se söi... Jotain tällaista mansikkakakkuu tai vastaavaa, niin se söi 10 minuutissa melkein 10 kiloa. Mutta se on ihan törkeen kova. Sillä on kapasiteetti melkein 15 litraa. Sillä on varmasti maailman kovin niin kuin, kapasiteetti tällä hetkellä. Mutta sitten pitää ottaa kilpailuissa huomioon se, että siinä on, että 10 kiloa on syönyt, mutta osa siitä 10 kilosta on lattialla. Että se... Niissä ehkä vähän niin kun, tulee niitä liikaa painoa tai sellaista, että et se ei ole kuitenkaan mitenkään supertarkkaan mitattua sitä. Että, mihin mä taas itse haluaisin, että kun osa tykkää, että se on sellaista show-meininkiä, vähän niin kuin jotain pellepainia, mutta mä itse haluaisin, että se olisi niin kuin oikeasti tarkka urheilusuoritus, vaikka nyt silleen, että, siis, että ne olisi jotenkin, en mä tiedä miten sen pystyisi mittaamaan oikein sen määrän, tarkasti, että mitä jokainen syö. Niin kuin mä haluaisin siitä oikeasti sellaisen niin kuin että se olisi... No, mitä se olisi elopaino mitattaisi ennen niin. Jälkeen?
Mut sit siinä tulisi... kello on se erotus. Mm. Siinä tuli se ongelma, että sitten ihmiset hyväksikäyttäisi sitä nestettä aivan enemmän. Niin, kun sitä saa juoda niin paljon kuin haluaa. Mm. By the way, se veden juominen tuntuu olevan siis ihan avainasemassa suurien määrin ruokaa. Eikö se niin, että kun sä syöt, niin sä juot koko ajan? Joo. Ja. Mihin se perustuu siis? Että se vaan menee nopeammin alas ja... Mun pitää korjata muuten niin, tuohon, kun puhuttiin vesitankkauksesta, niin nopeasti korjaan sen verran, että se ei ole pelkästään vettä, että sinne mä oon käyttänyt ihan jotain tällaisia intrajuomia esimerkiksi, missä on suolaa ja jne, niin siellä veden seassa, että se ei ole niin kuin pelkästään vettä. Niin tota, kyllä se, niin kuin, se veden käyttö on yksi haastavimpia asioita tuossa kilpasyömisessä, että tota, kun sitä pitää juoda tietyn verran, että sä pystyt syömään mahdollisimman nopeasti, mutta ei sitten tietenkään liikaa, että se ei täytä sun mahalaukkua. Niin tota, siitä niin kuin itsekin pitää vielä treenata. Ja, tota, sitten mun pitää pystyä arvioimaan, kun mä teen jotain haastetta, esimerkiksi se natsohaaste, niin siinä mä tiesin, että se tulee olemaan tosi tiukka. Niin siinä mä en sitten juonut edes alkuun ekaan varmaan 10 minuuttia ollenkaan edes vettä, että mä olin silleen, että no en mä yritä edes tehdä tätä supernopeasti. Että... Joo. Mut niin, kun osa sitten taas kommentoi mulle, että minkä takia sä juot noin paljon vettä, mut kun sitä pitää juoda, jos sä haluat syödä nopeasti. Et sä vähän niin, esimerkiksi kun hodareit syödään nopeasti, niin sanotaan, että niitä ei syödä, vaan ne juodaan. Kun sä dunkkaat ne sinne vesikuppiin, sitten se muuttuu siellä vähän sellaiseksi mössöksi, ja sä vaan niin kuin, vähän niin kuin juot sen sitten alas. Siis odari kokonaisen. Siis, niin, siis anteeksi, sämpylän laitat. Niin. Että kun sä otat, niin sä erotat sen, otat sen nakin sieltä pois, ja sitten dunkkaat sen sämpylän sinne veteen. Joo, meillä oli tässä, me tehtiin Vatasen, Testotimo ja mun kanssa haasteen rahkan, yhden rahkapurkin kilpa. Sen haasteen sä voisit tänään tehdä jossain vaiheessa, kuinka nopeasti sä saat sen syötyä. Mä en muista, mikähän se meidän aika oli. Olisiko ollut, no chatti varmaan kohta sanoo se, 10 sekuntia. Joo, ei siinä varmaan niin kuin kauaa. Joo, katsotaan, saatko sä sen rikottumisen. Ootko sä niin kuin omalla tavallaan niin kuin hyvä, nopea syömä, vaan enemmänkin se sellainen niin kuin määrä syöjä? Siis että... No jos puhutaan niin kuin alle minuutin suorituksissa, niin en mä usko, että mä oon hirveästi normi-ihmistä parempi edes. Joo, joo. Mutta sitten, että kyllä se kapasiteetti rupeaa vaikuttaa heti, jos mennään edes yli 4 minuutin suoritukseen. Mm. Että se rupeaa kyllä niin tuolla kilpasyömispohukoissa niin 10 minuuttia syömistä, se on jo sellainen niin kuin kapasiteetin testaus. Joo, aivan. Että se on niin kuin pitkä aika. Joo. Että ehkä ne sellaiset ahmimiskisat, siis lyhyen, ne on varmaan vähän eri, ehkä vähän jopa eri juttu. No joo, mutta kyllä sitten no ihan maailman huiput on tosi kovia sitten molemmissa. Että, ja se justiinsa vaikuttaa taas kapasiteetti sen takia siihen nopeasti syömiseen, että sit kun sulla on sitä, niin sä pystyt, vaikka sä söisit kilon burgerin, niin sä pystyt juomaan siinä vaikka 3 litraa vettä, että se on vaan niin kuin juomista melkein sen. Kyllä. Katsotaanko muutamia kysymyksiä. Nyt voitte laittaa, tässä on melkein tunti jo höpötelty. Haluatko sen? Mä en kahvia. Joo, mä voin itse asiassa tuoda sulla. Heittäkää Jesselle kysymyksiä ja ne tulee tohon noin ja ota sieltä mitä haluat käsittää. Joo. No niin, katsotaan, mitähän tänne on laitettu. Hyvin paljon vaan asiattomia viestejä. Ei koskaan. Ja, kyllä. Mikä on mun lempiruoka? Sitä kysytään paljon. Se on muuten hyvä kysymys. Siis kaikki lohiruuat on kyllä ihan 5/5. Et, kyllä se ihan perus kotiruokaa itselle sellaista lempiruokaa. Että jos niinku jotain pitäisi valita, mitä syö autiolla saarella loppuelämänsä, niin lohta ja perunamuussia. Pizza minuuttia seuraavaksi. Mä oon itse asiassa syönyt kotipizzan, sen normikokoisen pizzan alle minuutissa. Mä kyllä tilasin sen pelkällä kinkulla, että se oli aika säälittävän näköinen. Paljonko mulla, no tohon, että paljon kuluu viikossa ruokaa, niin vastasin jo, että 70. Jesse, onko koskaan ollut kisoja, missä ei saisi juoda vettä ollenkaan? Niin ei ole ollut sellaisia kisoja. Toki on sellaisia haasteita, niin kuin netissä tehdään, mutta mun mielestä siinä ei taas mitata sitä niin kuin syömistä oikein. Mä laitan toi tuohon lämpiämään tuohon
Ikean lihapulla haaste. Pitäisi lähteä tekemään. Mulla ei ole mitään Ikeaa siinä kyllä lähettyvillä. Minkä merkkistä hammastahnaa käytän? Tämä on todella tärkeä ja hyvä kysymys. Mä käytän Pepsodenttia. Oletko syönyt koskaan hammastahnaa? Hauiksen ympärismitta. Oletko mitä? Tästä on kyllä niin paljon aikaa, että... Tai jos mä sanoisin, että en, niin kaikki tietäisi, että mä valehtelen. Mutta olisiko se joku 45 ehkä? No ei. On nyt enemmän, herra jumala. Mulla on niinku kyynärvarasi, mulla on 40-39, että tota, mulla on kyynärvarasi melkein paksumpi kuin hauis, niin tota. Onko se nyt, eli Rovaniemellä on kantispur tällaisessa mestassa, ravintolassa, niin on ruokahaaste ja on kyllä siellä käynyt tekemässä kyseisen haasteen. Burgerkin menuhaaste pitäisi minun tehdä, niin... Ai niin, se on. Siitä me puhuttiin, joo, se että sen mä haluaisin kyllä, joo, lähteä tekemään. Eli kaikki ruuat, mitä menussa on, sitäkö se tarkoittaa? No, kaikki hampurilaiset. Kaikki hampurilaiset, joo. Niin. Joo. Onko koskaan lisännyt suolaa ennen kuin aloittaa haasteen? En ole kyllä mihinkään niin kuin ruokahaasteeseen lisännyt suolaa. Olen kyllä niin kuin noihin vesitankkauksiin lisännyt. Ei saa pitää juomahaastekilpailuja, tuossa on kysymys. Pärjäsitkö hyvin kisoissa, missä vaan juotaisiin? Eikö se ole kielletty? Ei, siinä ei ole mitään järkeä. Joo, tuota, joo. Tuota, sillä lähinnä saataisiin sitten huumiita sinne. Tai ehkä jos niin kuin pidettäisiin alle 5 minuuttia, mutta tuota, ei, en mä tiedä. Ei se olisi niin kuin hauskaa katsoa. Niin, että... just 60, mikä se meidän perus hauis versus munakyssäri olikaan? Nyt mä en muista sitä. Mitkä ne luvut oli? 60 senttinen hauis vai 30 senttinen muna? Sun pitää vastata. 60 senttinen hauis. Ja perustelut. No ei 30 senttisellä munalla oikein tekisi mitään, mutta tota, sitä ei pysty näyttämään julkisilla paikoilla. No se on hyvin sanottu. Se on hyvin sanottu. Mitähän täällä olisi sellaisia... Pituus ja paino 195 ja 130. Joo. Joo. Paljonko puhallisit alkometriä liköörikarkkihaasteen jälkeen? En puhaltanut alkometriä, mutta ei niistä kyllä niin humalaa tuu. Olikohan se silleen, että siinä olisi ollut 3 kaljaneesta? Tota, eli aika vähän. Aika vähän, joo, silleen. Mennään vierekkäin seisoon sitten, kun lopetellaan tuossa. Mitä mieltä mun tyttöystävä on näistä haasteista? Niin ei sillä nyt oikein tota mitään sellaista mielipidettä, että kyllä se tukee näissä hommissa. Pikkuhiljaa ruvennut ymmärtämään. Kaikkea tottuu. Harvoin minä näytän noin perkeleen pieneltä. Se on sitä, kun se on tommonen syömäri tossa vieressä. 130 senttiä pitkä ja 195 kiloa paino, niin se voisi olla sitä mielenkiintoinen kombinaatio kyllä. Onko ikinä harkinnut voimamieskisoissa kisaamista, niin tota, on kyllä harkinnut, mulla on vaan niin paska maastaveto tällä hetkellä, että ei, mä vedän, no siis mä olisin ote-hommissa, kun mä oon kisannut ja niitä jonkun verran treenaan, niin mä vetäisin saman verran tyyliä tumplessina, että varmaan joku 220-240, ja kyllä mulla se 220 tällä hetkellä tulisi niinku ihan apinaotteella pystyisi vetämään. Joo, joo, joo. Oot sä Captains of Crush sulkenut? Mitä numeroa? Siis mä en ihan hirveästi niitä grippereitä heinaa 3. Mä oon sulkenut, okay, niinku silleen, että otan sen pöydältä ja en asettele mitenkään aika sitä. Aika kova. Koska se ei taas siirry niin hyvin sitten noihin muihin otevoimalajeihin, että varsinaisissa niissä suluissa, kun niissä ei kisata niin paljon, koska se ei ole sille yleisölle hirveän mielenkiintoista katsottavaa, että kun sitä ei näe, kun se tuomari ehkä just. Niin sit mä oon muihin lajeihin keskittynyt. Joo. Jesse painaa 130 kiloa tällä hetkellä, mutta isommillaan 140. 143 on, joo, ollut parhaimmillaan, joo, aamupaino. Ja seuratkaa toki siis Jessen YouTube-kanavaa, koska siellä on siis kaikki nämä syömähaasteet, mitä hän on tehnyt, ja tota... Ja sieltä se voitte seurata häntä sitten jatkossakin sekä Instagramissa myös.
Tuleeko iso kakka haasteiden jälkeen? Mä en tiedä, niin, voi Twitchissä, kaipä näissäkin. Voi sanoa. Niin, ei se, niinku, se ei ole mikään niinku sellainen massiivinen kerralla, vaan se niinku tulee sitten pitkin päivää, että sitä käydään niinku monta kertaa. Joo, toi unohtu kysyä multa, että onko se sellainen aivan älytön astian särkiä, mutta ei se sitten ole. Ei. Okei, no pakko kysyä, että kuinka monta kertaa sitten käydään paskalla sitten semmoisen 20 000 kalorin jälkeen? No sit käydään sellaista varmaan 5 kertaa päivässä vähintään. Onko tullut koskaan tilanne, että sä et ole päässyt jossain tilanteessa ja hirveä hätä ja 20 000 kaloria haluat päästä, kilokaloria päästä ulos, mutta ei ole mahdollista? Ei ole kyllä, niin kuin, mutta sanotaanko, että noitten, kun tekee nesteellä noi tankkaukset, niin siinä pitää olla vessa lähellä, koska se paine, mitä sellaisesta määrästä nestettä tulee, niin kyllä se niin kuin työntää sitten sitä ruokaa myös toisesta päästä ulos tosi voimakkaasti, että vessa pitää olla kyllä hyvin lähellä. Piereskelet sä paljon? En mä kai omasta mielestä. Vaikka tollaisten haasteiden jälkeen, mä en olisi mitään muuta kuin kaasua sen jälkeen. Ja varmaan nousisin ilmaa siitä. Eli sulla jotenkin vastaanottaa toi sun suolista tätä ruokamäärää. Jos mä vetäisin tommosen määrän ruokaa, niin kukaan ei olisi tässä kämpässä sen jälkeen. Niin. Rahkaa naama. Vedetään kohta toi haaste. Mitä hyötyä nestetankkauksesta on? Tuossa käyntikin, että mä kerron vaikka uudestaan vielä. No lyhyesti, että sillä saadaan kasvatettua niin mahalaukun kapasiteettia, että kuinka paljon se pystyy vetämään sitä ruokaa sitten, että se on tapa treenata sitä paljon syömistä. Koskaan kieltänyt yhteistyösopimus jonkun ravintolan kanssa? Siis mikä? Oletko kieltäytynyt yhteistyösopimuksesta ravintolan kanssa tai jonkun muun tahon kanssa? Jostain haastatteluista on niin kuin kieltäytynyt, jos on jotain, en nyt sano mitään lehtiä, mutta mua ei hirveästi mitkään, onko nämä nyt jotain sensaatiolehtiä, mitä nämä nyt, niin en mä sellaisia halua, kun mä pidän itseäni, niin kuin, en mä tiedä. Tämä on mulle ihan tosissaan tehtävä juttu, ja musta tuntuu, että sit jos mä antaisin sellaisia lehtiä haastattelu, että sitten tulisi vähän sellainen joku perseily tai joku, en mä tiedä, mä en vaan halua kyllä antaa sellaisia lehtiä, mitä haastatteluita. Ymmärrän, joskus kannattaa kieltäytyä. Millainen sun treeniohjelma sailla? Se on muuten hyvä kysymys. No siis tällä hetkellä mä teen maanantaina kova penkki, no itse asiassa ei se nyt maanantaina, mutta päivä A on kova penkki, kevyt kyykky, sitten päivä B on, eli siinä on kaksi päivä, jokaisen treenin on välissä on yksi päivä lepoa, sitten treeni B on kova mave, kova pystypunnerus ja sitten treeni C on kova kyykky, kevyt penkki. Hyvin yksinkertaistettui mun kaikki treenit, että en ole ikinä oikeastaan tehnyt mitään eristettyjä liikkeitä sen enempää. Siitä mä teen välipäivinä jotain otevoimahommia ja tällaista. Ja nyt taas sitten jossain, eli treeniliikkeet, mitä teen oikeastaan pelkästään, on kyykky, mave, penkki, leuanveto, pentleu row, eli yhden tyyppinen kulmasoutu ja sitten pystypunnerus. Siinä niin kuin on. Mikä sun kyykky maksimi? 20 varmaan nyt. Ja, no siis mulla on se ollut, että mä voin tehdä ihan mitä tahansa melkein penkille. Ihan miten vaan melkein treenata sitä. Ja se niin kuin tuntuu nousevan tai pysyvän jossain hyvällä tasolla. Mutta sitten niin kuin mä oon yrittänyt kaikkea taas sitten noihin mave ja kyykkyyn. Nyt ne on hyvin lähtenyt nousuun, kun mä oon oikeasti sitten kyykännyt parhaimmillaan 3 kertaa viikossa siihen päälle mave ja silleen. Niin. Mutta niitä joutuu niin kuin niihin pitää panostaa. Ja kyllä mä niin, jokaisen aikuisen miehen pitäisi vetää 300 maasta. Se on joko. Kyllä mä oon vähän kuullut, kyllä sen 250 on semmoinen jo semmoinen. Se on jo hyvä raja, että sen kun sai irrotettua, niin se on kova. Ei kyllä, mutta tai siis lähinnä mä oon miettinyt sit, että pitäis ne kyllä saada nousu, että kyllä se aina hävettää niin paljon. Onko sulla inhokkiruokaa? Oliiveista mä en niin kuin huvikseen söisi, mutta en mä niin kuin enää
En mä niin iso ole, että joo. Varmaan jos on kattonut noit mun videot, niin tajuaa. Paljonko mä kyykkään? 2,20 semmonen vähän pyllistys. Ja sitten... Pakko oli lisätä 10 kiloa. ei ollut lähelläkään kisasyvyyttä. Ei, mutta on me sulta, sä oot joskus monta vuotta sitten, sulla oli joku sellainen, että kun sulta kyseltiin sitä kyykkyä, niin se jonkun videon siitä sitten laitoit. Joo. Jo, ehkä niin kuin parempi mainita joku vaikka sarja. Mä tykkään, että joku 180x8 on, se on seminättiä bodykyykkyä, niin se on ehkä semmoinen. Nyt nykyään ei pysty valitettavasti kyykkään, tai en ole kokeillutkaan, kun polvet ei oikein kestä. Että. Onko sulla muuten aika voimapainotteista tuo sun treenaaminen, niin onko sulla, niin kuin, kestääkö paikat? Kyllä ne niin kuin, tosi hyvin on kestänyt, että ainut, mistä mulla on tullut olkapäät esimerkiksi kipeä, niin on keihän heitto ja huulan työntö. Että sitä kun lähtee kylmiltään repimään, no joo, niin joo, se on oikein viisasta. Harrastit sä yleisurheilun nuorena? En, että jalkapalloa sen 10 vuotta ja kaikkea muita joukkuelajeja. Niin... Joo, mäkin meinasin sanoa, että olivihaaste siis, mutta en viittinyt sanoa se 5 kiloa olivia. No, ootko koskaan syynyt ruokaa? Mitä taas on ruokaa ja sitten kuitenkin sä oksanat makaroni ulos? Eikö oksennuksesta tule aina makaronin pala, vaikka ei ole syönytkään makaronia? Mistä ne tulee sinne vatsalaukkuun? Jaa. Okei, kännäätkö sä koskaan? Viimeisen kerran mä oon juonut kännit, niin olisiko siitä kohta 3 vuotta. Että kyllä mä siis, kalja on hyvää, mutta en oo juonut, no varmaan just viimeksi 3 vuotta sitten oon juonut yli 5 kaljaa yhden illan aikana, että siis kyllä mä tykkään kaljan mausta nykyisin, mutta sitten mä voin niinku tilata oikeasti se alkoholittoma, että se ei ole mulle mikään ongelma. Ja en mä tiedä, kyllä ne, en hirveästi tykkää sitten käydä baareissakaan. Sanotaanko, että kello 11 ja 12 jälkeen aika usein, jos on ollut luokkalaisten kanssa jotain niinku tapahtumaa esimerkiksi, niin sitten tulee itse lähettyä, kun porukka rupeaa olemaan niin naamat. Onko joku sellainen haaste, syömähaaste, mitä et haluaisi tehdä tai et aio koskaan tehdä? Kyllä mä niinku vähän mietin, että voiko tämä juttu olla mulle vaarallista. Mikä semmoinen voisi olla? No, mulle on paljon ehdotettu just jotain kahvin litkimisiä ja energiajuomien tekemistä, niin niitä mä en silleen kyllä halua tehdä. Että kyllä sitä kahvia toki aika paljon saa juoda. Että se on niinku hengenvaarallista. Joo. Mutta en mä silti oikein Ja varmaan alkoholi on sitten toinen. Joo. Et niinku niitä. Ja en varmaan niinku, no sitä mä en kyllä haluiskaan tehdä. Et mun mielestä se oli nyt olisi tyhmä, että joskus kun join, niin oon mä jonkun pullollisen minttuviinaa juonut ykkösellä, mutta sitten kun herää jostain kaverin kellarista munasiltaan, ei muista mitään illasta, niin onko siinä nyt sitten mitään järkeä? Ja semmoisia haasteitahan ei voi välttämättä, ei saisi edes tehdä julkaistakaan. Että ei varmasti. Ne menee sitten jotenkin ehtojen. Ja siis, vaikka se nyt tälleen kuulostaakin hauskalta, mutta ei, siinä kun ei ole mitään järkeä silleen. Että... Mitä tuossa oli? Minkä ikäisenä teet ensimmäisen kilpaa syöntihaasteen? No siis ruokahaasteen varmaan ekan kerran tein silloin justiinsa niiden kavereiden kanssa yläasteella, kun syötiin niitä nuketteja. Joo. Sitten 2013 on käynyt siellä Tampereella American Dinerissa tekemässä haasteen. Siinä ne mun niin kuin ensimmäiset. Tuossa joku kysyi, että oksennatko haasteen jälkeen, niin ei. Käytännössä ei. Ei. Joo. Et yritän... Onkohan mä... Nutella-haasteen jälkeen on oksentanut. Joo, se oli se aina. Ja no sit sen Sunday-haasteen jälkeen. Ai kun niin. Just. Mikä siinä Nutellassa sitten oli? Se oli liian makeeta vai mikä se? En mä tiedä. Siis kun mä oksensin itse asiassa joku 3 tuntia sen haasteen tekemisen jälkeen, mulle tuli hullut tärinät siitä. Okei. Sellaista, että mä söin 6 purkillista Nutellaa ja se oli vielä sellainen, että mä en ollut mitenkään valmistautunut siihen. Ja se on jollain ihan perunalaadulla kuvattu, jollain puhelimella vähän kaukaa. Mutta me oltiin kaupassa ja sitten mä sanoin kaverille, että mä pystyisin syömään 5 purkillista Nutellaa. Meillä on aina tollasia, että jompikumpi sanoi, että jotain pystyy tekemään. Ja sit se sanoi, että no et pystyisi kyllä todellakaan. Ja sit mä otin niitä 6 kappaletta ja vetäsin ne johonkin 15 minuuttiin. Ja siitä tuli yli 11 000 kaloria. Mieltä.
Niin, ja sitten by the way, mikä on suurin kalorimäärä, siis mikä on syöty yhdellä kertaa? No, se on se Sunday-haaste. Joo, niin se oli se. Mutta se niin kuin arvio, että noin 15 000. Joo, 15. Mutta sitten mä tein Ylämyllyn Shellillä, Helmisimpukassa, niin niiden kanssa videon, että mä söin 30 minuutissa 30 niiden munkkia, ja niiden niin kuin se arvio, että mitä ne sanoivat, että niissä on kaloreita, niin siitä 30 munkista tuli niin 13 500 kaloria, joka on mun mielestä ihan jees silleen, että kun se tuli ainoastaan munkista sitten. Aika kova. Joo, joo. Mm. Paras vieras tähän mennessä heti Majanhan jälkeen. No kiitos, kiitos, ja kiitos Jesselle, että pääsit paikalle. Mm. Me ollaan siis, voin sanoa, että kirjoitatko sä pakkiksella? Joo. Niin eikö me siellä jo ensimmäistä kertaa joskus kauan sitten puhuttiin siitä? Joskus jouluna. Mutta asuit silloin Rovaniemellä. Niin, niin se, mä sanoin, monella sanoin, että se ei ole mahdollista, mutta sitten joku muistutti, että sä oot täällä. Joo. Siitä sitten lähti se ja osu hyvään saumaan. Että oot kyllä ollut toivottu vieras jo kauan aikaa tähän striimiin. Ja siis mä tosi paljon haluaisin käydä eri ihmisten kanssa tekemässä videoita ja silleen, mutta kaikki asuu vaan täällä PK-seudulla oikeastaan. Niin, se on. Kahvikuppi näyttää pieneltä Jessen kädessä. Joo. Meillä on nyt tällä hetkellä 932 katsoja, jossain 940-50 kävi tuossa näkyy tuo punainen luku tuossa alalaidassa. Niin se on ihan, oot kyllä yksi suosituimmista vieraista näin niin kuin arkipäivänä, ja ei alkoholia. Onko nälkä? Ne alkaa varmaan vähän olemaan pikkuille. En mä tiedä, nyt kun sä tuota kahvia ja vähän vettä, niin ei ole, itse asiassa yhtään ei ole nälkä. Ja sehän nyt menee silleen, että sit kun sä oot ollut noin 24 tuntia syömättä, tai silleen, no en mä nyt ollut kokonaan syömättä, mutta se aaltoilee se, milloin on nälkä. Leppari sanoo, kiitos palautteesta. Huikeita, itse seuraan teitä molempia kauan ja nyt näkee teidät samassa striimissä. Ai että, joo. Joo, ja mäkin on Jesse on mennyt seuraamaan ehkä silleen niin kuin satunnaisesti sun videoita, niin varmaan just joku vuosi sitten ehkä. Puoli vuotta sitten, vai milloin me puhuttiin siellä. Ne nousee aika hyvin tuolla YouTubessa, kun ne on suositteluissa. Siis, ne on ihan niin kuin se nousussa lista YouTubessa, että siinä ei ole oikeasti kyllä mitään järkeä silleen, että mihin se perustuu. Että ne väittää, että se perustuu niin kuin siihen, kuinka paljon sitä videota on katsottu prosentuaalisesti ja sellaiseen, mutta ei se siihen. Ei se oikein tunnu välillä, ei, mitä on paikkansa. Että nyt jonkun takia ne on rakastanut mun naamaan siellä, että no se Eetun podcasti meni sinne, sitten meni Vinkahe-video, ja sitten kun mä tein sen Natso-videon, niin sekin meni sitten heti sinne. Aika hyvin noin menee sinne niin kuin nousussa listalle. Joo, just se. Juki, syö sinä se 20 000 kaloria. Ei kyllä taida mennä. Että 10 000 mä oon syönyt mikähän se aika oli. Se oli pitkä aikaikkuna, yli 12 tuntia. Itse asiassa yhdessä vaiheessa, kun mä tein silloin siitä PT Vatasen siitä 10 000 kalorin niin hommasta, tein sen videon, mikä oli varmaan mun ensimmäinen ehkä sellainen isompi video. Niin silloin mä, niin kun mä katoin, että sä oot tehnyt jonkun hiilaritankkauksen, mä mietin kanssa, että mä tekisin niin kuin siitä sellaisen. Joo. Sehän on, siis itse asiassa siinä olisikin varmaan ihan yksi aihe, se on, miten sä sitten toteutat sen, mutta että pitkin päivää söisit. Kun semmoinen tyyppihän on semmoinen joku tämmöinen, joku muistuttaa sen nimen, siis se käy siis niin kuin koko ajan salilla ja se pyöräilee. Ja sitten se syö siis koko päivän aikana aivan valtavan määrän kaloreita. Olisiko siinä mitään järkeä vai perustuuko se sulla enemmän vaan sen yhteen kertasyömisen kapasiteettiin? Vai voisiko koko päivän aikana koittaa rikkoa vaikka 50 000 kaloria? Niin. No siis toi, tai siis se nyt on hälytön summa, mutta siis yli 20, sanotaanko näin. No joo, siis se on toi Erik the Electric, joka siis mulla Erik the Electric, ai se on just se, ai se todellisesti on. Joo, kyllä mä tiedän. Siis se polttaa siis yhtä paljon kuin se syö. Sehän on paljon tehnyt noita niinku massiivisia ruokahaastevideoita justiinsa 24 tunnin aikana ja silleen, mutta sitten taas toisaalta mä tiedän, että se ei ole niin hyvin pärjännyt. Ja niin kuin tuossa kilpasyömisskenessä tiedetään, kun se ei ole niin hyvin pärjännyt taas kisoissa oikeasti, vaikka puhuttaisiin 10 minuutin kisasta, jossa mitataan sitä kapasiteettia. Ehdottomasti tuollaiseen, jos sä syöt 24 tuntia päivässä, niin eniten siinä vaikuttaa se sun kapasiteetti. Ja vaikka sä tollainen ihan huippukilpasyöjä, niin ei sellaisiin niin kuin lukuihin pääse, että sillähän ne on leikattu ja sen pätkät, että varmaan tulee just paskaa sen niskaa siitä, että mä jotenkin heittaan, mutta kun
mä nyt aika hyvin tiedostan siitä, ja on keskustellut muiden kanssa, että miten paljon pystyy syömään, niin mä väitän, että ne on aika pitkälti tota, sillä jotkut ne on feikkejä. Mä sanon, okay. Siis se on tosi kova syömää, tai sitten se on äärimmäisen hyvä oksentaa sitä ruokaa ulos niiden välillä. Niin, että jos se ei se jää sinne vatsaan, jos se jäisi sinne vatsaan, ja mitä se sitten on, muistatko niitä lukuja, mitä se on siis 24 tunnin aikana syönyt? No siis se vasta teki sen 100 000 kaloria. 100 000? Mutta niin alle 100 tuntia tollainen UK-kilpasyöjä kuin Bert Meets Food, Adam, niin se yritti tehdä kyseistä haastetta. Se on about samantasoinen kuin Erik niin kuin kilpasyömisessä. Ja silloin kun se oli tekemään sitä 100 tonnin haastetta, niin Erik itse sanoi taas, että se ei ole mahdollista fyysisesti tehdä sitä. Ja niin kuin siitä antoi sille Adamille lokaa niskaa, että se on feikki. Adam ei siis siinä edes onnistunut, se 92 000 kaloria 100 tunnissa. No, on sekin aika. On se ihan täjuton. Niin. Ja sitten Erik teki sen 100 tonnia 78 tunnissa. Ja se on itse niin kuin jo aikaisemmin antanut toiselle lokaa niskaa siitä, että se on feikki. Niin, niin. Että... niin. Kyllähän se näin on jo. Mutta siis mä tykkään Erikin videoista, että ne on tosi hyvin tehtyjä. Joo, se on, joo, mä katon kanssa. Että ne on viihdyttäviä ja hyvin tehtyjä, mutta se on ehkä vähän niin kuin pellepainia. Niin. Niin. No, ei ole, no, hän saa katsoa ja tekee sillä ilmeisesti vähän rahaakin ja mut se on suosittu. Siinä mielessä se on ikävää, että kun asetetaan niin korkea, niin kuin mitä pitäisi tavoitella sitten muidenkin ruokahaastetubettajien. Mutta kun muut ei nyt välttämättä halua feikata niitä, että ne tekee niinku aitoja niistä, niin mun mielestä se on vähän ikävää sitten muita kohtaa. Mm. Makkeli, kiitos suvauksesta, tervetuloa. Mm. Onko helpompi syödä rasvasta proteiinipitoista ruokaa vai hiilaripitoista ruokaa? Rasvasta rasvasta vai proteiinipitoista vai hiilaripitoista ruokaa? Ehkä näin päin. Jaa. No, nyt on kyllä paha. Kyllä mä sanoisin silti, että niin kuin hiilaripitoista, jos puhutaan niin kuin määrällisesti, ja, mutta sitten taas, jos puhutaan kalorimääristä, niin sitten toki satat se mieluummin rasvasta, kun on 2 kertaa enemmän kaloreita. Mm, totta. Joo. Kuinka monta ruokahaastetta olisi mahdollista tehdä yhden päivän aikana? Riippuu ihan minkä kokoisia, että... Kyllähän niitä voi tehdä vaikka 10, jos ne on pienempiä. No niin, sitten siinä siitä puheen ollen. Jaa. Musta tuntuu jotenkin hirveän pahalta laittaa sut syömään nyt ruokaa tällä, kun sä et ole ennen syönyt tämmöisiä syömähaasteita, mutta otetaan nyt sitten. Miten sä aiot syödä sen siis nopeiten? Mä sanon heti alkuun, että heti valmiiksi selittelen jo, että mä en ole niin hyvä näissä alle 10 sekunnin, mutta... Otatko sä käytä sitä lusikkaa vai joo. Hörppääksä sen? Haluatko sen tota... Ei, kun sun pitää syödä se tosta, niin kuin ne muu... Joo, kyllä. Joo. Et jos me saataisiin semmoisen tuubiin, niin sit saisi valkoa. Niin. Niin kuin vettähän pystyy nopeasti juomaan silleen, että sä lyöt sen, niin kuin, jos se on sellainen kasaamineva pullo. Niin. Mullakin on video, missä mä juon sen 0,5 litraa silleen... Niin, sä survot sen sinne painoon. Niin, joo. Sä vaan lyöt sen kasaan. Mut se kyllä vaatii vähän. Pellaa ja laita se kysymys tohon chattiin, en mä nyt snappii kato. Sano sitten, tota, tai mä painan, kun se ensimmäinen lusikka menee suuhun, eiks vaan? Okei. Okay. Mä heitä istut tässä silleen, että mä... Joo, sä näyt tonne, hyvä, jes. Heti kun lusikka menee suuhun, niin mä painan nappia. Se on jo niin puhas. Se on siinä. Emme saatu edes noin tyhjäksi sitä itse. Ehkä jos sekunni ottaa pois. 13.53. Ja Jesse siis ihan oikeasti söi sen niin kuin lähes loppuun. Mun mielestä meillä jäi vaikka kuinka paljon sinne. Mikäköhän se oli se? Muistaako nyt joku sen Vatasen? Olisiko se ollut tätä samaa luokkaa? Jos joku tarkistaa sen klipin sieltä. siis totahan... Päästin sitä niitten jotain. Aika kova.
puddingia. Mä oon syönyt 4,8 kiloa. Mitähän mulla meni? Joku 8 minuuttia. Mä otan tosiaan jotain paperia. Joo. Sinne meni. Onneksi oli vielä tätä parempaa rahkaa Valiolta, koska tämä rahka, mitä mä itse ostan, se mitä myydään 500 gramman purkeissa, se halvin, niin se on ihan hirveän makusta taas sitten. Niin on, niin se Erman, niin mä en tykkää siitä itse enää. Joo. Täällä vetetään, että se oli melkein minuutin. Eikä ole. Mihin kisoihin aion mennä tulevaisuudessa? Eli mähän nyt on vaan puhunut jostain kisoista, mutta tämä ei ole siis vielä varmistettu, mutta kovasti työskentelen sen eteen, että sinne pääsen, mutta All Pro Eating, joka on Major League of Eatingin lisäksi toinen syömisliitto, niin järjestää piirakan syönnin MM-kisat Jenkeissä lokakuun 14. päivä, niin sinne mä yritän kovasti päästä kisaamaan. Sinne on tulossa ainakin toi Adam, Bird Meets Food, jonka kanssa me ollaan kyllä paljon sitä yritetty hypettää niin kuin toistemme välillä, että päästään kisaamaan, jes, ja paljon muitakin sit huippusyöjiä. Miksi mä ostan sitä huonoa rahkaa, jos se on pahaa? Sen takia, että se on 2 kertaa halvempaa. Haluatko paljastaa vielä, vai jätätkö salaisuudeksi joitakin haasteita, mitä on tulossa nyt sitten lähikuukausina tai viikkoina? No siis, mä kyllä lyön niin viime päivinä yleensä ne asiat lukkoa, että mitä mä teen, mutta ehdottomasti mä haluaisin tehdä sen makkarahaasteen, mitä on tosi moni ehdottanut. Että olisiko joku 30 makkaraa, jos siihen varaisi, eli 3 kiloa niitä. Ne on kuitenkin niin haastavia sitten taas syödä todennäköisesti. No sit mä haluaisin tehdä sen vesimeloonihaasteen, mitä on paljon pyydetty. Näitä menuhaasteita tuolta Hesestä, Burger Kingistä. Se olisi mielenkiintoinen. JNE. Ne on niinku tosi suosittuja kanssa sitten tietenkin, että mites mämmihaaste? Se on itse asiassa, se on mennyt ohi, mutta joo, mä tein sen vuosi sitten pääsiäisenä. Söin 3 kiloa mämmiä, olikohan 1,5 litraa vaniljakastiketta. Se oli vielä silleen, että sekin oli, lähti vaan tekemään sitä oikeastaan. Käytiin hakemassa mämmit ja sit mä töysin, nehän on ihan jäässä. Mutta sitten niinku, ootellaan tässä nyt vielä tunti, mutta ei ne tunnin päästäkään ollut. Ne oli aika jäistä mämmiä, mitä mä sitten sein, ja se oli kyllä ihan kamaa. Mulla meni siinä joku tunti varmaan. Tämä Juha Mieto, eiks vaan aina tekee sen oman mämmihaasteensa, niin semmoisen pitäisi sunkin tehdä. Niin, mä oon kyllä jos mä oikein muistan, niin se tekee joku 700 grammaa vaan niin päivässä mämmiä. Ja niin, kyllä mä enemmän itse taas tykkään sitten tehdä noita noin tunnin tai alle tunnin haasteita, että niissä se mitataan sitten. Hei, vielä kysymys aikaisemmista videoista. Mikä oli pisin ajallisesti mitattuna haaste? Mäkkärihaaste. Mä haluaisin tehdä sen uudestaan, mä saisin nopeamman ajan, ja se on ilman valaistusta GoProlla kuvattu, niin se laatu on niin, mutta sitä mä tein tunti 45 minuuttia. Siinä oli 17 burgeria. Mä katoin, että sitä on yrittänyt Ampurulla on yrittänyt, silloin oli joku 13 ehkä. Ja sitten toi Vilenius ja Pommi Juuse, niin ne on yrittänyt sitä, ja niilläkin oli vaan joku 13-14 burgeria, että kun mä otin siihen jotain vegeversioita ja tällaisia sitten vielä, niin siinä oli 17, mutta mä halusin niin kovasti saada sen oikeasti tehtyä, että sitten mä juhlisin sitä viimeistä hampurilaista varmaan 1,5 tuntia. Että niin hei, muuten puhuttiin, ihan ensimmäinen juttu, mitä puhuttiin tuossa ennen, että kun puhutaan suorituksena, fyysisenä suorituksena syömistä, niin se voisi kuvitella, että se ei ole raskasta, mutta sä itse sanoit tuossa, että se on aika raskasta. Joo. Et fyysisestikin siis hengästyttää ja hikoiluttaa. No siis kyllä siinä on, niin kuin moni just sanoo, että jätkä hengästyy, kun syö, mutta jokainen hengästyy siitä, kun rupeaa olemaan oikeasti täynnä. Ja joo. Kyllä siitä niin kuin sykkeet nousee jo ihan sen takia, että kun
on niin paljon ruokaa elimistössä. Mutta sitten ihan se, että jos syödään kilpaa, niin jos sä mietit, että sä nyt vaikka jotain leuan lihaksia, niin ne työskentelee sen 10 minuuttia, niin kuin niiden pitäisi pystyä työskentelemään ihan täysillä. Ja jos miettii ihan mitä tahansa kropan lihaksia, paitsi ehkä jotain silmän lihaksia, niin aika pirun vaikeeta on jaksaa 10 minuuttia putkeen ihan täysiä, että sä niin kuin pysty kyykkäämään 10 minuuttia putkeen niin jatkuvasti kyllä, tai jotain vastaavaa. Toki on ihan eri kokoisia lihaksia, mutta joka tapauksessa. Ja kyllä se, niin kuin, sit mäkin heilun paljon ja jotain sellaista turhaa liikettä ja kaikkea siinä syömisessä tulee 10 minuuttia. Sä niin kuin keskityt siihen 10 minuuttia putkeen, niin kyllä siinä niin kuin ihan kuuma tulee. Kyllä mä väitän, että jonkun verran pitäisi ihan aerobista treeniä sen takia lisätä. Että... Joo, kyllä, kyllä. Tuli muuten mieleen tuosta jauhamisesta, että varmaan joku toffee voisi olla niin kuin just, tai joku semmoinen, missä joutuu pureskelemaan paljon. Se voi olla varmaan aika paljon vaikeampi haaste kuin joku rahka. Kyllä. Niin kuin ja tässä siis, mitähän mä väitän? Kyllä mä uskon, että mä pystyisin syömään joku 6 kiloa rahkaa tällä hetkellä. Siis on kyllä niin posketon määrä kyllä. Mutta siinähän mun ei tarvitse käyttää yhtään taas sitten nestettä tai mitään tällaista. Joo. Toki itse asiassa rahka on kyllä, siinä pitäisi olla vähän eri makuja. Että mä muistan, että mä oon joskus syönyt, silloin kun mä ihan niin kuin olin aloittelemassa näitä hommia, niin söin 3 kiloa rahkaa jossain 9 minuutissa. Niin siinä niin kuin se maku rupeaisi olemaan niin kauhea, että se niin kuin noin fastin jotain juttuja söin sen 4,8 kiloa, että se nyt oli ihan ok makusta silleen kuitenkin. Joo, sitten. Joo, kyllä, kyllä. Purkkahaaste. Purkka ei varmaan ole kyllä semmoinen, mitä niin ei sitä ainakaan mielellään syödä. Niin. Tai en tiedä, mitä se sitten aiheuttaa sitten. Joo, en mä purkkaa kyllä lähtisi syömään. Et ei mua hirveästi, että kun just ihmiset sanoo, että suolisto tukkeutuu, ja kyllä se voi olla niin kuin riski tollaisissa haasteissa, varsinkin jos jotain lihaa syö, mutta jos purkkaa vetäisi, niin siinä hyvin todennäköisesti saisi jonkun suolitukoksen. Kyllä, kyllä, kyllä. Treenaanko leukalihaksia esim. Koehan puhuleluilla? En treenaa, mutta itse asiassa yksi tämä Bob, joka on yksi huippukilpasyöjä, niin se ainakin väittää, että se syö purkkaa suuria määriä. Siis niin kuin jauhaa sitä, että se treenaisi sillä noita leukalihaksia. Ja Takeru Kobayashi, joka on mun mielestä niin kuin kaikki aikojen parhain kilpasyöjä, ainakin legendaarisin, niin se noissa kisoissa sanoi, että se on pari päivää kokonaan syömättä. Ei sen takia, että se saisi elimistön tyhjäksi, vaan sen takia, että se niin kuin säästää leuan lihaksistoa. Vähän niin kuin piikkaisit johonkin voimannostokisaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Tuossa oli muuten tuosta nielemisestä tai nielasusta, niin vaatiiko suuren ruokapallon nielasu harjoittelua tai tekniikkaa, onko paljonkin ihmisen nielun koosta? Kyllä se vaatii harjoittelua, että sä pystyt rentouttamaan se, että kyllä siinä pystyy tulemaan paremmaksi, mutta yksi, mikä, jos niin kuin haluaa oppia nielasemaan suuria määriä kerralla, niin aloittaa sillä, että sä aloitat ihan vedellä, että sä pistät suun täyteen vettä ja yrität nielasta sen kaiken kerralla. Aivan. Ja sitten siitä siirtyy vaikka hankin rahkaa, että älkää nyt millään pihvillä. Niin, pihvillä. Tuli mieleen, että pystynköhän me nielasemaan tämän pihvin kerralla ja sitten tukehut siihen. Onko muuten tullut siis tämmöisiä tukehtumiskohtaustilanteita niin kilpailuissa? Ei ole. Siis, ja niin kuin ketään ammattilaiskilpasyöjää ei ole kuollut tukehtumalla, tai ei ole itse asiassa mitään kuollut mihinkään komplikaatioa syömisestä tai tällaisesta, että kun sanotaan, että syöminen on hirveän, tai kilpaa syöminen on hirveän vaarallista, että, mutta kyllä noit siis on, ihmisiä on tukehtunut, kun ne on tehnyt jotain ruokahaasteita, jotka on siis amatöörejä tai silleen, mutta syömiseen tukehtuu joka päivä ihmisiä, että sit sitä on vähän turha nostaa esille jotain yhtä tapahtumaa, koska kaikesta nyt voi saada vaarallista. Mm. Että mun isä meinasi tukehtua makkaran palaseen, niin että kyllä syömisen yleisesti ottaen voi tukehtua. Niin voi jäädä myös auton alle. Kyllä, kyllä, kyllä. Puhutaan vähän sun vaikka tämmöisistä ihan muista aiheista. Oletko nuoruudessa ollut kunnollinen
lapsi vai ootko ollut hulttio? No kyllä mä olin niinku jos ihan niinku lapsena, niin kyllä mä olin sellainen aika hulttio. Sen jälkeen meidän toi niinku kaveriporukka erotettiin, kun siirryttiin yläasteelle. Et se on kyllä hyvä juttu tälleen jälkeenpäin, kun miettii, että mut siirrettiin eri luokalle, mitä kaverit. En mä mitään rikoksia tehnyt tai mitään muut vastaavaa, mutta oli sellainen näissä viisas apina, joka väitti kaikessa vastaan. Vähän kyllä nykyisenkin sellainen on, mutta... No mitäs semmoisia tyhmiä juttuja on tullut tehtyä, siis niin kuin, mitä muksut nyt tekee aina? Vaarallisia tilanteita, läheltä piti tilanteita, onko tämmöisiä ollut? No ei ne nyt mitään supertyhmiä, että justiinsa jonkun linja-auton perässä niin kuin sellainen, tiedätkö, että yksi menee pysäyttämään linja-auton siihen pussipesäkille, ja sillä välin toiset tulee sieltä jostain mettästä ja menee niin kuin siihen takaa ottaa kiinni ja siinä liukuu mukana, mutta ei se niin kuin, ei mitään, siis on se nyt ehdottomasti tyhmää, mutta en mä niin kuin mitään laiton tai mitään sille ole tehnyt kyllä. Oot sä polttanut tupakkaa? Mä siis 12-vuotiaana on maistanut, mutta sen jälkeen... Oot sä polttanut vapea koskaan? Eh. Haluaisitte tehdä suuria haasteja? En kyllä. Tai siis en mä tiedä. Mulla ei ole mitään... Testataan. Mä en halua testata. Mä nyt lähet tuon. Sä syöt 5 kiloa ruokaa, se on yksi hatsi vapea. Niin, mutta en mä tiedä. Mä jotenkin... siis kun en mä... No siis tää tuli tuolta. Jesse, suutu jo haaste. Suutu jo. 100 wattia vapea ja sit katsotaan yskitsä. En mä mitään laiteta, mutta tää linja-auton perässä. No niin. Niin on se varmaankin. No on se en kyllä. Mä tiedä, onko se näin. Niin. Mut silleen aika... No en mä tiedä, miten voi huumeista puhua, mutta koskaan en ole mitään huumeitkaan käyttänyt, vaikka se nyt niin kuin, hyvin mahdollista olisi ollut. Että en mä... Siis kun ei mulla ole silleen... Ihmiset saa mun... Jos ei se vaikuta muiden tekemisiin, tai siis muihin, tai sitten, että se on sulla sellaista kontrolloitua, niin... Mua ei voisi vähempää kiinnostaa yleisesti ottaen muiden tekemiset. Niin. Peruskysymys on kysytty jo. Vastaus oli hauis. Odens-haaste. Se olisi kans yksi. Niin, että en ole vaan koskaan kokenut niinku tarvetta. Että kyllä mä aika saatanan tyhmiä asioita tein tässä selvinkin päin. Että ja mulla on ihan hauskaa. Niin. Sitten me ollaan. Niin. Tämä on just niitä tieltä, mistä vanhemmat varoitteli. Isot pojat tarjoaa röökiä, ei voi kieltäytyä. Niin. Nyt näytin esimerkkiä teille, nimenomaan, että voi kieltäytyä. Se, kyllä. Kyllä, kyllä. Vihjaarina, kiitos paljon hostista. Nyt on paljon katsojia varmaan paikalla. Meillä on täällä Vihiksen katsojat, niin Jesse Pynnönen vierana, osa teistä ehkä hänet tunteekin YouTubesta, eli ammatti kautta kilpasyöjä. Ja tässä ollaan kello 18 jo aloitettu, että jos menee, on mennyt ohi, niin tulee myöhemmin YouTubeen tai voi täältä Twitchistä sitten katsoa. Minkä ikäinen muuten olet? 26, joo. Ja... Sitten oikeastaan, kun siitä kaveri takaisin palaan siihen kysymykseen, että onko tehnyt niin, mitään tyhmää niin. Nuorena, niin sitten kun erotettiin siitä kaveriporukasta, niin sitten löysin tietokonepelien ihmeellisen maailman oikeastaan. Ja kun mä oon sitten taas niin tykkään kilpailla, siis otan niin kuin tosissaan, että sitten jos tehdään, niin tehdään tosissaan, niin sitten rupesin pelaamaan Vovia ja siinä kyllä sitten siitäkin teki ihan tosissaan, että nykyään mä en pysty pelaamaan tietokonepelejä osittain sen takia, että ei mitään kasuaalipaskaa, vaan sit haluaa olla siinä oikeasti paras, ja sitä kyllä tuli sitten ihan tosissaan pelattua silleen 10 vuotta. Vovia vai jotain muuta? Siis Vovia pelkästään, että... Oho. Sitten sulle ja Markus Heinäsellä jotain yhteistä, että sehän on ihan kunnon vovittaja. En mä niinku pysty... Sitäkään sitten oikein. Mä ei pysty mitään pelejä oikein sen takia pelaa, kun mä en halua olla niinku paska. Ymmärrän mitä ajattakaa. Olen joskus itsekin tästä puhunut. No, ootko sä tehnyt noita voi-haasteita? Mä en ole voi-haastetta tehnyt, mitä Furious Beat ja LA Beast on esimerkiksi tehnyt. Mutta on mä sen LA Beast on hauskaa. Ja kyllä. On kyllä. Siellä on sellaisia oksettavia ne sen haasteet, niitä ikivanhoja Pepsi-juomia se juo. Meinaisitko tehdä semmoisen pakettivoita? Onko siinä haaste, joku ongelma siis tehdä se? On se varmasti silleen suht vaikea syödä. En mä kyllä, no kyllä mä uskon, että se onnistuisi. Onhan mä tuon
litran rypsiöljyä mä oon juonut alle minuutissa. Sellainen kanava kuin Tommy Films tekee mun mielestä tosi hauskoja sketsejä silleen, niin sit mä jossain vaiheessa kommentoin, että jos ei 2018 vuoteen mennessä tuu jotain tilaajaa täyteen, niin juon litran rypsiöljyä alle minuutissa, niin sit se ei tullut täyteen, koska se lopetti videoiden tekemisen. Nyt se on tullut taas takaisin. Niin no sit mä tein sen haasteen. Ei se niinku yllättävän helppo se oli, mutta kyllä siitä niinku rasvaripuli tulee. No varmasti, varmasti joo. Pelasin, mä kysyttiin, että pelasinko Vovis PvP:t vai PvE:tä, niin PvP:tä. Okei. Tuollaiset rypsiöljyt ja haasteet on ihan nössöä, kuka vaan pystyy vetämään. Niin siis tietyllä tavalla joo, koska siis siinä ei volyymiltaan ole niin paljon, mutta se olotila sen jälkeen, niin se on sitten se toinen. Pitää vaan olla ihan saatanan tyhmä. Et kyllä mä niinku ehkä itsekin olen sitä mieltä, että jos mä katson sun videoita, niin jos sulla olisi joku juon tästä nyt litran vodkaa, niin se on silleen, niin kuin sanottu, kuka vaan voi sen tehdä. Et se on silleen mielenkiintoisempi nähdä semmoinen pitkä, yli 10, niin kuin sanot, yli 10 minuutin tai 10 minuutin haaste, että sinähän siinä mitataan sitä niin kuin sitä taittaa sitä skilliä, mitä sulla on kehittynyt vuosien mittaan. Joo, ja sen takia mä en niin paljon noita tulisia haasteita myöskään tehnyt, että ne on vähän yleisempiä kuitenkin. Niin, sitten niistä pitikin puhua. Mitä kaikkia, mikä on, joo, hyvä kun otit esiin, unohdin jo totaalisesti. Mikä on siis tulisin chili, ihan oikea chili on, mikä sä oot syönyt? Trinidad Scorpion, että siinä taitaa olla 1,2 miljoonaa. Jumalauta. Se itse, mä oon piilottanut sen videon, se on jollain puhelimella kuvattu joskus vuosi sitten. Joo. Sen mä söin niin kuin aamupalaksi, ihan tyhjää vatsaa, oli kyllä maailman tyhmin veto. Mä en, siis niin kuin, en syönyt sit siihen mitään päällekään tai juonut, koska se nyt oli siinä ideana, että ei saa mitään syödä tai juoda päälle. Ja lähdin sen jälkeen treenaamaan sitten siinä, niin tuli kyllä vatsa siitä kipeäksi ja sellainen kampit, että vaikka se ei niin paljon polttanut, mutta sitten ne kampit, mitä niistä tulee, niin ei niissä. Plus sitten nykyisin tulisia haasteita, YouTube ei kato yhtään niin kuin hyvällä. Että oikeesti? Ei niitä niin kuin. Siellä on monta chili-kanavaa. Joo, mutta onko esimerkiksi jotenkin poistettu vai niitä sitten? LA Beastillä esimerkiksi ja pari muulla, niin niitä lähtee mainokset pois. Aa, niin ne aina monetaissa, joo, just joo. Ja sitten esimerkiksi mulla on se tällä vähän läpällä tehty sellainen flunssalääkehaaste, missä mä syön poppamiehen skorpion. Mitähän hitto, joku skorpion. Niiden kaikkein tulisin se kastike kuitenkin, missä on, olikohan siinä Trinidad Scorpionin justiinsa sitä siellä seassa, niin sen niin kuin silleen ihan lusikalla vaan. Mä en mitenkään siinä reagoinut silleen niin kuin överisti, mä en itkenyt, oksentanut tai mitään siinä videolla, vaan se oli vähän niin kuin just sellainen, että ei tää nyt mitään, että mä syön tämän flunssalääkkeeksi. Niin siitä lähti, se meni niin kuin ikärajoitetuksi ja lähti mainokset, että se on mun ainut video, mistä on lähtenyt mainokset. Okay. Vaikka mä ymmärtäisin, jos siinä olisi oksentamista tällaista, mutta en tiedä miksi. Ehkä siinä YouTubella. Eihän chilin syöminen ole vaarallista. Niin. Siis sehän ei ole millään tavalla hengenvaarallista. Et ehkä siinä halutaan YouTube vaan, että emme tiedä mikä siinä. Aika erikoista. Voisin kuvitella, että syöminen on vaarallisempi näyttää kuin chili. Mutta älä nyt sano tolleen, kun YouTube kuuntelee. Ne on, toivottavasti eivät, kun ne on nyt hirveästi niin kuin tiukentamassa nekin ehtoja siellä. Ja itse asiassa hauska juttu, jotka mua seuraa, niin toi mun natso-video, missä mä siis syön natsoja, en oksentele, en mitään, niin se video multa poistettiin, ja mä sain sit varoituksen pariksi tunniksi, että siinä olisi ollut seksuaalista kontenttia ja alastomuutta. Okei. Mutta no eihän siinä siis mitään tollasta, ei mitään tollasta ollut, ja sain sähköpostia, katsoin joskus 8 maissa ja huomasin sen ja oli silleen, että mitä ihmettä. Mutta se ehti olemaan niin kuin vähän siinä priimaa aikaa sen pari tuntia poissa, joka on kyllä silleen hanurista, että kun on eka päivä ja se on pari tuntia poissa, niin se vaikuttaa heti. Totta kai. Niin sitten se video palautettiin takas ylös, mutta siinä ei ollut enää mainoksia sitten, että mä en saanut mainoksia siihen. Mutta onneksi seuraavana päivänä siihen oli tullut mainokset takas, mutta just se, että sehän ottaa silloin sen isoimman niin hyödyn siitä, kun se julkaistaan. Että se oli kyllä, ne pystyy reporttaa ilman syytä, niin, mutta
pitäisikö nyt kuitenkin tulla aika paljon niitä reportteja sitten, että... Mut siis, joo, kyllä siis tota, ne pystyy reporttaa, ja sit, mutta siinä oli, että se on manuaalisesti tarkastettu, niin kuin joku ihminen olisi käynyt katsoa, että siinä on sitä alasta, mutta aha, toki tämä sama asia on tehty noilla ihan pelkkää mustaa videota, jotkut on upannut, ja sitten ne on niinku testannut sitä, että ne on käynyt heporttaa sitä sit seksuaalisesta kontentista ja alastomuudesta, ja sitten se on, YouTube on vetänyt sen alas ja väittänyt, että se on manuaalisesti. Joo, eihän siellä mitään manuaalista. Niin. Sen verran mä voin sanoa vinkkinä, jos sulla joskus tulee video, sä lataat YouTuben videon, ja se saman tien täkätään, että se ei ole sovelias kaikille, niin pelkästään thumbnailin vaihtaminen saattaa vapauttaa se, että ei tarvitse pyytää sitä manuaalista tarkastusta. Et mä huomaan, että se jostain syystä tulkitsee siitä kuvasta jonkun ihme teeman ja sanoo, että tämä ei ole sopiva. Sitten sä vaihat sen, teet jonkun toisen, niin se menee läpi. Et se ei ole tarkoita sitä, että joku olisi reportannut sen sinne, vaan se ei. Ja sitten noin niinku justiinsa tagit ja tällaiset voi siinä vaikuttaa, että lähteekö siitä mainokset. Mutta nykyään mä kyllä pääosin teen silleen, että mä yritän saada edellisenä iltana tai yleensä yönä sen videon valmiiksi, että siinä ehtii vähän näkemään. Joo, niin kuin. Joo, kyllä. Joku Alvari kysyi, että miten paljon menee vettä tällä hetkellä. No se varmaan liittyy enemmänkin tähän harjoitteluun. Että. Eilen meni 9 litraa. Että tota, mä oon vähän tässä ottanut rennommin treenaamisen suhteen. Oon joka päivä kyllä treenannut. Mutta nyt kun ne kisat lähenee, niin sitten rupeaa taas treenit koventua. Kyllä se pitää vähän keventää noita treenejä aina sitten välillä, että ei koko aika pysty menee satalasissa. Et mä sitten tein tollaisia testauksia, että mä join 5 litraa vettä, jonka mä se jossain 50 sekunnissa. Se on jo kova. Se on kyllä. Herranjumala. Siis 2 tällaista tonkkaa. Joo. Alle minuutissa. Suurin piirtein just. Siinä on, se on niin kuin yhdestä sellaisesta, mitä kaupoistakin saa sellainen vesitonkka, niin sellaisesti on, ja sitten siihen on puhkaistu reikä, että sinne menee ilmaan sitten, että sieltä tulee nopeammin sitä vettä, että se vähän helpottaa siinä. Kyllä, kyllä. Mä kuvaan jotain noit mun vesitankkauksia itselleni ja sitten johonkin kilpasyömisryhmiin, missä niitä ymmärretään, mutta mä en niitä julkaise ihan sen takia, että tota, en mä halua, että Jonne tai joo, tällaiset. Akuas, kiitos paljon tason 2 tilauksesta. Kiitos, kiitos, kiitos. Tervetuloa. Tota, ootko taas ihan muihin aiheisiin, ootko ollut vakavasti sairas, vatsatauti tai loukkaantunut jossain, tiedätkö, murtunut paikkoon? Mitä tämmöisiä juttuja? Ei, siis tota, mulla on vatsatauti viimeksi ollut joskus yläasteella tyyliin, eli yli 10 vuotta sitten. Ja mä oon hyvin vähän kyllä niin kuin sairastan sitten myös, että en mä muista, koska viimeksi mä olisin ollut sairas. Tuli mieleen, että onkohan sulla niin kuin myös tuo vatsalaukun niin kuin vatsahapot niin myös kehittynyt tavalla tai toisella. Että sulle ei paljon tule enää mitään pöpöjäkään, vaikka sä olisitkin jotain pilantunutta syönyt. Niin. Että voisin kuvitella, että jos sä vedät tota jotain ruokaa, niin siinä olisi niin suurempi määrä sitä bakteeria tulee mukana, mutta se varmaan vaan jauhaa se sun koneesta sen läpi, se on ihan sama mitä siellä on. Kyllä mä niin kuin varmasti jotain adaptaatiota siellä tapahtuu kyllä, sitten. Kyllä. Voiko mahalaukku revetä helposti tuossa leikissä? Ei, tota, kyllä se tulee oksennuksena ihan joka kerta takaisin. Et sä pysty niin kuin pitämään sisällä sellaista painetta, että se saisi sen niin kuin hepeämään. Kyllä, kyllä, kyllä. Lolo, painoero 50 kiloa. Mistä, oliko joku aikaisemmin? Ehkä minun ja sinun. Eikä niin paljon ole. Mä oon 90. Niin. Puuhapetet, tervetuloa ja kiitos myös sinulle tason 2 tilauksesta. Mm. Kiitos. Mut olisi niinku hauska kyllä tehdä noita jotain syömiskisoja jotain. No yleisesti ottaen podarit tai miksi ihmiset haluaa fitnesskisaiksi itseä kutsua, niin sellaisten kanssa, koska onhan ne kovia syömään ja justiinsa toi Vilenius, niin nyt yritetään siitä saada toivottavasti sitten johonkin tapahtumaan jotain syömiskisaa hänen kanssaan. Se nyt olisi ihan siistiä saada järjestettyä. Ehkä Vatasen kanssa. En tiedä, onko Vatanen tehnyt hirveästi syömävideoita. Mä en ole ihan nyt varma, mutta voisin kuvitella, että sekin on sen kokoinen kaveri, että jaksaa syödä.
Se on tehnyt se hiilari, se on tehnyt näitä päivän tankkausvideoita justiinsa, mistä mä silloin sen, ne jotkut raaka-aineet apinoinkin siltä, että tein sen, että silloin Vatasen nimellä ratsastin sillä otsikkoa. Aivan, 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 aivan. 155 mille sulkapäässä on se mun mitta. Se on se Jartun erään toisen striimaajan läppä. Niin, mutta sekin, tota, että kun Vileniuksen kanssa sitä tekeet, siinähän niinku sitten varmaan haluaa olla toi niinku fästi mukana. Mm. Mutta sitten taas, kun se, sit siinä on joku firma taas mukana, niin sitten se on mulle vähän kanssa eri asia, että tota, sitten kun oma, mun kautta siinä saan suht hyvää näkyvyyttä ja silleen, niin tota, sitten en mä tiedä, kyllä mä niinku sitten siitä haluan silleen jotain, että jos mä joudun matkustamaan ja kaikkea niinku tällaista. Totta kai, joo. Vitsi mä en osaa ton... Stabolis, niin sen nimeä lausua yhtään. Mutta tänään itse asiassa sen kanssa juteltiin asiasta. Hyvä. Ja niin kuin hänen kanssaan ollaan jotain jo kyllä sovittu, koska... Mahtavaa. Se on kovat on jutut ollut. Ei vaan siis tosi mukavalta tyypiltä ainakin vaikuttanut hyvin vähän, on jutellut sen kanssa, mutta... Kyllä, kyllä. Miksi Matt Stone ei myönnä oksentavansa? Näyttää pahalta. Niin. Mistä tämä on nyt lähtenyt, tämä läppä siis, että se oksentaa? No, siis en mä tiedä ruokahaasteiden jälkeen. Ei se välttämättä oksena ruokahaasteiden jälkeen, että ei se niinku ole mahdotonta kuitenkaan niitä kalorimääriä tasata sillä, että sä oot vaan syömättä. Mutta kyllä varmasti Matt Stone oksentaa sen jälkeen, kun se juo ne isot määrät vettä. Että se nyt mä väitän, että Matt Stone ainakin huippuaikoina on pystynyt juomaan joku 12 litraa vettä, niin ei se vaan niinku mene sille, että 60-kilonen jätkä juo 12 litraa vettä ja ei oksenna sitä ilman, että se kuolee tai... Kyllä, kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. Mm. Olisiko joku Rosson buffetti syö niin paljon kuin haluat haasteen? Tai taas ravintolajan miinuksessa. Me vähän puhuttiin, että susin kanssa, susista voisi tehdä semmoisen, tai Jesse voisi tehdä semmoisen. Ja just noissa buffeteissa, se on jotenkin niin vaikeet sitten kuvata, ja ravintoloissa yleisesti ottaen kuvaaminen on vähän haastavaa. Mm. Mikä on se juttu, mitä teit, mitä tuossa lukee? Kerubin kanssa Joensuussa. Siis multahan löytyy sellainen kuin 4 kilon grillihaaste, vai grillimättö, niin sen tein tällaisen ravintolan kuin Kerubin kanssa tuolla Joensuussa, ja ne teki mulle oikeasti ihan törkeen hyvän grillimätön. Siis kunnon lihaa oli siinä erilaisia, ja ranskalaisia ja dippiä ja kaikkea tällaista, että se oli kyllä tosi mukava yhteistyö tehdä sitten. Ei ole kehtaamisongelmista kysymys kuvauksessa, vaan ehkä se setappi, mutta kyllähän se nyt siis niin kuin onnistuu, siis on siellä ihan kaikki, siis joku sushi-ravintola, sehän on ihan päiväravintola, niin siellä on valosaa ja niin. Tällaista, että sen voi tehdä jossain vaiheessa, vaikka jos tulet Helsinkiin. Niin. Ja no sen verran, niin kuin, mä itse haluan kyllä, että sit, niin kuin, näihin ravintoloihin aina ilmoittaa ja kysyy, mutta mä en oikein tiedä, että minkä takia niillä olisi siinä mitään ongelmaa. Sanotaanko, että jos tarjoaa, mitähän niille se susin teko esimerkiksi maksaisi 200 susia. Vaikka se maksaisi euron kipale tai 2 euroa kipale, niin 400 euroa, sanotaanko yli 100 000 näyttökerhasta, niin se ei ole niinku mitään. Kyllä se varmasti onnistuu. Lempi kotiruoka, taisit vastata. Lohi ruuat. Mites jouluna, kun sä joulupöytänä istut, niin onko se kinkku vai nimenomaan kalaruuat, vai miten sä silloin mätät? Kyllä se on kalaruuat, niinku. Mutta no ehkä myös kinkkua, että mä oon faijaltaan saanut parina jouluna sitten aina oman kinkun etukäteen joululahjaksi. Niin. Okei. Okay. Ei ole porttikieltoa. Mäkin kysyin tuota porttikieltoa. Sitä ei ole. Et hyvin vähän mä syön yleisesti, että syönkö buffassa, en mä tiedä mitä, lounasravintolapaikoissa, niin hyvin vähän syön, koska sit myös jos mä menen syömään sellaiseen paikkaan, niin mä haluaisin syödä siellä ihan tajuttomasti. Mutta sitten toki mä syön koulussa aina sen 2,40, mitä se maksaa, niin siellä taas
mä syön aina sit sitä salaattia mahdollisimman paljon, ja kun se on niin halpaa, niin sitten ei ole mitään sellaista mielitekoa syödä sitä mättöruokaa. Kyllä, kyllä. Joo, kysykää vielä Jesseltä kysymyksiä tässä vaiheessa, kun on pari tuntia tulee just täyteen, niin voidaan tuossa kasilta jo vähän lopetella tätä haastatteluosuutta. Ja jos vielä on jotain kysymyksiä, mitä ei ole tässä vastattu, niin me ollaan syöty kilpaa, me syötiin rahkaa, tai mä en syönyt kilpaa, mutta Jesse söi sen. Tuolla itse asiassa vastattiin, että Vatasen aika oli 13,9. Joo, ja mä en ihan varma, kun mä en nähnyt niitä purkkeja. Mulla ainakin jäi sinne ihan vähäsen, että sä kyllä tyhjensit sen, niin se oli 13 jotain, että jos sitten melkein sekunnin ottaisiin pois, niin ihan hyvä aika, 12. Ei vedetä, ei käännetä, väännetä kättä. Se, mä voin sanoa tämmöisen asian kaikille, jotka niin kuin meinaa edes lähteä mittelöimään voimia, niin ei kannata tehdä sitä. Et yleensä siinä käy jommalle kummalle huonosti. Kyllä. No missä päin nyt te asun, niin nyt te asun siis Heinolassa ja on tuossa muuttamassa Joensuuhun siirtohaussa sinne jatkamaan mun fysioterapeutin opintoja. Jesse, kerro jotain sun turvallisuusalan urasta. Siis mä alun perin olen käynyt turvallisuusalan perustutkinnon ja sitten perushumakalju poika siihen aikaan, niin totta kai tekee järkkäri- ja vartijahommia. Niitä tein vuoden ja siis ei se mitään niinku sellaista herkkua ole, että kyllä mä sanotaanko, että kun sillä omasta mielestä sillä alalla työskentelee myös vähän sellaisia hermoheikkoja ihmisiä, niin ne ehkä mua enemmän rasitti sitten, että ja mä oon itekin muutenkin niin rauhallinen sellaisia hommia, että ei mua siis ei mikään pelkojuttu ollut tai mitään vastaavaa, mutta sitten en tiedä. Sitä rahaa saa niin paljon helpomminkin sitten. Ja känniset ihmiset jossain vaiheessa rupeaa vaan rasittavia, että todella paljon hattua nostan niille, jotka jaksaa niin kuin noita hommia tehdä. Ja se palkka ei ole kuitenkaan mikään hirveän hyvä, mitä siitä saa. Tuossa oli hyvä kysymys ruokaa. Mitkä on täyttävimmät ruoka-aineet? Noin. Ihan niin kuin normiruoka-aineista. Täyttävimmät ruoka-aineet on varmasti liharuuat. Ei varmaan siirry niin nopeasti ei eteenpäin, joo. Mitä klassia pelasit eniten vovis? Mitä klassia pelasin, niin paladinia pelasin niin korkein sille, että gladiaattori ja muulla korkeimmalla niin PvP-tasolla. Olitko kiinnostunut e-sportskenestä ja millä olitko korkealla tasolla? Oikeastaan e-sportsi rupesi vasta silloin niin tulemaan, kun mä rupesin lopettelemaan, ja se WoW ei kuitenkaan missään vaiheessa oikeasti, tai e-sports-skene ei ollut silloin mikään hirveän iso verrattuna, mitä se nyt tällä hetkellä on. Pystyykö Vilenius syömään enemmän pudiksia kuin Jesse? Mä en kyllä usko, että Vilenius pystyy syömään sitä 4,8 kiloa 8 minuutissa jossain, tai jotain vastaavaa, mitä mun aika oli. Tai vaikka saisi enemmänkin aikaa, niin en usko, että pystyisi. Ja milloin se tulee siis? Oletteko te vielä sopinut siitä tuollaisesta ruokahaasteesta? Ei olla siis mitään tarkkaa vielä siitä sovittu. Että, enkä mä nyt sano, että se on ihan sata varma juttu, mutta olisihan se ihan hauska tehdä. Ja en tiedä, syödäänkö edes mitään pudiksia tai tällaista. Että. Ja voimallutulokset vaikka vielä uudestaan sulla. 202,5 kilon raakapenkki, siis ihan, koska ihmiset luulee, että se on paitapenkki sen jälkeen, kun ne kuulee mun kyykky- ja maastaveton tulokset. 20 kyykyssä ja 220-240 mavessa. Joo. Onko niissä otevoimannosta jotain mainittavia? No kun, niin, niistä on vähän, siis sanot, kyllä mä uskon, että tällä hetkellä Suomen paras ja yksi maailman parhaimpi otevoimailija, että Suomesta on Ari Tolonen, niin jos mitataan kokonaisvaltaisesti otevoimaa, eli kaikki osa-alueet, ei pelkästään krippereitä, niin että olisi niin kuin toisiksi paras tällä hetkellä, mutta Iron Mind, joka on isoin
laitevalmistaja, noissa otevoimahommissa ja pyörittää paljon niitä kisoja, niin sieltä on pitänyt sellaisessa lajissa kuin Silver Bulletissa nelos-gripperillä niin maailmanennätystä jonkun aikaa. Mutta niin, sekin on niin pieni laji ja niistä varmaan kisatuloksista moni ei ymmärrä. Niin. Monenko vanhan nostit 100 kiloa penkistä? Mä oon pakkiksellekin tämän kirjoittanut ja edelleen mä muistan sen ihan totuutena, että mä oon 8 tai 9 luokan talvena nostanut ja sen 100 kiloa penkistä. Mä oon itsekin painannut silloin 100 kiloa about. Ja sitten 18-vuotiaana, kun mä rupesin, olin mä silloin jo niin kuin yläasteelle, meillä oli jotain koulun punttijuttuja ja tällaista, mutta sitten 18-vuotiaana, meniköhän mulle puoli vuotta, niin mä nostin sen 140 kiloa penkistä. Että, ja sen jälkeen sitä on tullut sellainen, tai tuli se 10 kiloa per vuosi about sitä tahtia. Ja eikä se mun niin kuin, ei siinä treenaamisessa ollut mitään maagista missään vaiheessa, että perusohjelmia tein ja mä en ole ikinä tehnyt mitään erikoista tekniikoita, en ole tehnyt vähän on tehnyt pinnapenkkiä, mutta pääasiassa penkki kasvanut penkillä. Se on kieltämättä niin. Hyvä tulos. Paljon meni penkistä, se oli 202,5. Niin se on ennätyskisatyyli. Että, ja kovin sarja on 170 seiskastopeilla, että se saattaa ehkä jopa niin kuin, no se on about sitä tasoa, ja 210 on ollut kyllä hyvin lähellä. En ole siis nostanut, mutta lähellä on ollut, ärsyttävän lähellä. Pystyisikö semmoinen kokonaisen banaanin pureskelematta? En kyllä. Ei varmaan ei koittaakaan. Niin, ja jotkut noita, niitä nakkeja, ne pystyy nielemään niitä kokonaisena, mutta vaikka sitä jossain määrin pystyy harjoittelemaan ja silleen, mutta kun ei siinä ole mitään järkeä silti, että kukaan ei siinä ole niin mestari, etteikö siihen voisi vahingossa sitten tukehtua, että joo, siinä on jos, niin kuin, iso riski. Kiitos Midlä sulle tosi paljon. Tier 3, 7 kuukautta. Kiitos paljon, tervetuloa. Mitä tässä oli? Mitä teet pääsääntöisesti työksesi nyt? Mitä teen nyt työkseni, niin no mä laskisin ton opiskelun, että siitä nyt tulee se 40 tuntia viikossa about kuitenkin sit työtä, mutta sitten teen lähihoitajahommia. Heinäkuussa on kaikki yöt melkein töissä tyyliin ja niitä tekemässä. Ja no sitten kyllä tämäkin YouTube vie 20 tuntia viikossa. Et kyllä tämä niinku jossain määrin työtä ja rupeaa olemaan, että vaikka tämä ihan ehdottomasti tosi hauskaa on, niin 20 tuntia viikossa tähän YouTubeen uppoo kanssa. Oletko käynyt armeijan? Oon. Vekahäijärvellä on. Sama paikka. Vuoden olin spolle olikki. Ihan, ja seuraavaksi kysytään, mitä mieltä on, niin menin sinne positiivisella mielellä. Ja, ihan mukavaa silleen mulla oli, että totta kai oli paskoja päiviä, mutta vähän se on siitä, että miten sen... Miten siihen asennetaan? Eikö Vekaralla Spolle, siellä on ollut vähän huono maine sillä? Mä muistan ainakin, että ainakin 2004 oli. Että... Mä oon käynyt vasta 2011, niin, mutta niinku... se oli vähän... varmaan sen jälkeen on vielä huonompia. Mä muistan kyllä, että siinä oli vähän jotain. Ne. Mutta hyvä, että meni hyvin. Kuka on Jesse Schönisen? Schönis. Se on tällainen kaveri, joka syö... liimoja, kaktuksia. What? Mitäs kaikkea. Ja sit se asuu jossain hotelleissa kiertelee. Ja se syö mitä vessapaperia. Ja se on syönyt ihan kaikkea. Niin kun, et, mä en usko, että sillä, sen kanavalla hirveästi enää rahaa tekee. Mutta silloin niin kun, se on yksi tunnetuimpia tällaisia outojen asioiden syöjiä. Joo, kyllä, kyllä. Mm. Onkohan ihan totta nämä kaikki lasin ja raudan syöjät. Niitähän on niinku näitä tämmöisiä hullu maailma tyyppejä. Niinku ihan jo kauan kymmeniä vuosiakin niin. Sitten näitä tämmöisiä. Niin onkohan se nyt ihan ollut totta oikeasti? Ei, niin. Lasia, jos syöt, mietitpä sitäkin. Ja miten ne tulee ulos? Tai tuleehan ne, mutta mitä damakeja ne tekee? En mä kyllä oikein. Joo. Ja siis kyllä mä sen verran jotain kun
No näkee taikatemppuja, että ihmiset nielasee jotain ja oksentaa sen takas ylös. Niin. No, ne ei ole välttämättä siis aidosti tehtyä, mutta niin. Kyllä jotkut niin kuin kilpasyöjät, nekin pystyy, että ne syö jonkun pari pähkinää, niin ne pystyy ne niin kuin saamaan oksennettua ulos. Mutta nämä kaikki neula ja sitten lanka tulee takaisin ulos, niin se ei vissiin ole ihan aitoa. En mä oikein usko. Joo. Mutta kyllä niin kuin jotkut pystyy oikeasti kontrolloimaan niin hyvin sitten oksennusrefleksiä, että ne saa ne ulos. Niin. En mä nyt sano, että jossain tietyssä järjestyksessä saisi tai mitään niin, tällaista, mutta uskomatta. Saa ne kuitenkin ulos sitten. Että, esimerkiksi yksi juttu, mikä mullekin on vähän tullut uutena tässä viimeisen parin kuukauden aikana, on se, että jotkut ihan huippukilpasyöjät, ne pystyy 15 minuuttia ennen kisaa tekemään vesitankkauksen. Eli niin kuin ne saa venytettyä just ennen kisaa sen vatsalaukun äärimmille, ja ne saa niin kuin oksennettua 90% siitä vedestä pois, joo. Joka on niin kuin tosi suuri etu siinä, kun sä syöt, että kun se on valmiiksi tosi vastaanottavainen se vatsalaukku siinä. Se oli runo tuossa. Teillä molemmilla on isot kammotykit, ei ne 5 Exploraria mun linjalle vain hypi. Jesse on vitun kova Texas monsteri. Monsteria syömään ton kokoista jätkää en lähtisi grillijonossa lyömään. Kiitos paljon. Kiitoksia. Ja Bonfire, kiitos sullekin resumista. Vaikuttaako suurien määrien syönti unenlaatuun? Tästä itse asiassa me Hannun kanssa puhuttiin siinä videolla, niin kyllä se vaikuttaa. Kyllä sulle uni tulee, mutta se ei ole mitään hirveän niin kuin laadukasta unta kyllä. Et varmaan moni pystyy samaistumaan siihen, jotka on syönyt paljon ruokaa, että minkälainen olo sulla on ollut, vaikka niin aina kuin sä oot syönyt sen. Joo, siis se on paha. Siinä menee monta tuntia, niin. Kun sä saat kunnolla. Kyllä. Biljardipalloja, joo, näitähän nyt. Musta tuntuu, että kun niitä ei tommosia juttuja enää hirveästi oikeasti, nyt kun ajatellaan tätä nykyään, että sä pystyt kaiken videoimaan, niin. Ja nyt ei enää ole tommosia juttuja, niin mä vähän luulen, että melkein, varmaan kaikki on ollut feikkejä, siis näistä, näistä. Mä muistan sen biljardipallon ajan, kun se teki sen kummallisen äänen. Ehkä se nyt oikeasti sitten menikin sinne, mutta muistat, että se veti semmoinen ihme huudoa ja se tuli sieltä ulos. Mutta mistä näistä nyt tietää? Kun ei näitä sitten niin kuin YouTubessa nyt enää ole sitten näitä. Toisaalta miksei yhtä lailla sielläkin voisi kääntää silmänlumetta sitten. Mutta YouTubessakin on se on aika tarkka, että mitä sä pystyt sinne sitten laittamaan. Niin, että niin. Joo. Ja miten pitkälle tuollaisten, tuossa niin kuin pysyy yleisöllä se kiinnostus, että mitä kaikkea sä voit niellä kokonaisena sitten, että Stevie Starr, se oli varmaan se, joo. Se oli kyllä aika crazy se sen biljardipallo, vai mitä se sitten silloin aina. Olikohan tää tässä? Parin tunnin podcasti tai haastattelu. Ja Irli, kiitos paljon seurasta ja kiitos katsojille hyvistä kysymyksistä. Ja laitetaan tuosta nyt vielä linkki tuohon sun kanavalle. No on se tuossa ollut, on tuossa kyllä vilahtanutkin, mutta laitetaan se vielä tuohon. Sata videota, herran jumala. Joo, se on aika hyvin. Tuosta noin vielä, missä se mun chatti? Tuosta Jessen kanava seurantaa vielä. Onko se toi? Oh. Joo. Noin. Mä jatkan striimiä tästä tietysti. Joo. No niin, meidän piti vielä seistä vielä. No niin, voi olla, että sä meet ulos ruudusta. Miten on totuuden muka sinne? Täällä, joo. Hello. Tää on kamerakulma. Tässä on jotain kummallista. All right, mä saatan Jesse ulos. Jatketaan kohta striimiä. Kiitos teille seurasta.